Hyvää huomenta. Hyvät teemapäivien osallistujat, olette lämpimästi tervetulleita teemapäivät 2020 tapahtumaan. Viime vuonna teema 2019 päivillä olimme isojen asioiden edessä. Seminaarin osallistujina jouduimme ja saimme pohtia ilmastonmuutokseen ja kestävään kehitykseen liittyviä painavia kysymyksiä. Tulevaisuutta ja käsillä olevia suuria haasteita käsiteltiin ulkomaisten keynote-puhujien ja suomalaisten asiantuntijoiden voimin. Päivien anti oli monin tavoin herättelevä, puhutteleva ja osin varsin synkkä ja raskaskin. Osa meistä jatkoi teemapäivien jälkeen vielä Tartossa Nemon seminaarissa saman aihepiirin parissa, joten asian paino tuntui lähes musertavalta. Ilmastouhat, ilmastofaktat ja jopa ilmastoahdistus oli vuosi sitten siis käsikosketeltavaa, eivätkä päivät jättäneet ketään kylmäksi, vaan tämä meni niin sanotusti tunteisiin. Ja se on hyvä. Jotta päästään toimintaan, on jonkin meissä liikahdettavakin. Museot ovat tehtäviensä ja rooliensa uudelleen määrittelyn äärellä. Museoviraston näkökulmasta muutoksen tulee tapahtua niin sisäisessä toiminnan kehittämisessä kuin ulkoisessa yleisölle ja museokentälle suuntautuvassa ja kentän kanssa yhdessä tehtävässä toiminnassa. Kestävän kehityksen tavoitteet ohjaavat viraston toimintaa ja työtä. Hallitusohjelmasta tulee meille kaikille yhteisiä tavoitteita, kuten vaikkapa Suomen hiilineutraaliustavoitteet vuoteen 2035. Opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnoalan tavoitteissa virastojen tulee aktiivisesti edistää Agenda 2030 -ohjelman tavoitteiden toteutumista. Museoviraston tulossopimukseen hallitusohjelmasta nousevat tavoitteet onkin kirjattu niin, että Museovirasto edistää kestävää kehitystä yleisötyön, kulttuuriperinnön suojelun ja oman toimintansa muuttamisen kautta, joka tarkoittaa, että kouluttaudumme muuttamaan omia toimintakäytäntöjämme, asetamme tavoitteita myös oman toimintamme hiilijalanjäljelle sekä uudistamme muille toimijoille suunnattuja ohjeistuksia ja kannanottoja kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti. Tavoitteet näkyvät muun muassa Kansallismuseon toiminnassa kulttuurisen kestävyyden vahvistamiseksi ajankohtaisella ja temaattisella ohjelmistolla ja yleisötyöllä. Korjausrakentamisen ja restaurointien ohjeistusta uudistetaan painotuksina perinteinen rakentaminen, sodanjälkeinen rakennusperintö sekä ekologinen ja kulttuurinen kestävyys. Lisäksi Museoviraston jakamien avustusten arviointikriteereihin on lisätty kestävää kehitystä koskeva kriteeri. Maailmanperintökohteissa on ollut käynnissä kestävän matkailun hankkeita ja muutenkin teema näkyy vahvasti viraston kansainvälisessä toiminnassa. Paljon tapahtuu myös koko julkisen hallinnon kehittämisessä. Tavoitteena valtion hallinnolla on toteuttaa maailman paras julkinen hallinto. Juuri parhaillaan rakennetaan YK:n kestävän kehityksen tavoitteistoon pohjaavaa vastuullisuusraportointimallia ja kehitetään resurssiviisaita virastoja. Poikkeusaikana tutuksi tulleet digitalisaation mahdollistamat uudet työtavat eivät ole todellakaan enää poikkeus, vaan se uusi normaali. Esimerkiksi ympäristöystävällinen kokoustaminen on koronavuoden aikana tullut Teamsien ja muiden etäkokoustamisten ja webinaarien myötä jäädäkseen. Ja muutenkin olemme pystyneet vähentämään kaikenlaista matkustamista ja samalla pystyneet pienentämään hiilijalanjälkemme. Henkilökohtaisesti palasin viime teemapäivien aikana myös omaan ympäristöheräämiseeni 1970-luvun lopulla ja 80-luvun taitteessa, jolloin tältäkin päivältä tuttu kuvasto Brasilian sademetsien kaatumisesta puskutraktorin tieltä oli kimmokkeena omien silmien avautumiseen. Jo 1960-luvulta Rooman klubin perustamista saakka näistä asioista on puhuttu, mutta kuinka vaikeaa ja hidasta meidän onkaan muuttaa turvallista ja kulutushakuista elämäntapaamme. Suunnan on kuitenkin väistämättä muututtava. Suuntaamme sotkevat monet epäilevät ja jopa kyyniset äänet, jotka väittävät, että yksilöiden valinnoilla ja teoilla ei ole merkitystä, koska vain isot rakenteet ratkaisevat. Näille äänille ei kannata antaa liikaa tilaa, vaan sen sijaan on uskottava yksilöiden muuttuvista arvoista ja teoista vähitellen kasvavaan kriittiseen enemmistöön, joka sitten alkaakin jo muuttaa isoja rakenteita ja kääntää suuntaa. Tähän ainakin itse panen toivoni.
Kulttuuriperintö- ja museoalalla on suuri mahdollisuus tuoda keskusteluun ekologisen ja taloudellisen kestävyyden rinnalle sosiaalisen ja kulttuurisen kestävyyden näkökulmia, jotka usein jäävät puheessa vähemmälle. Koronakriisin vaarion alla on noussut jopa ministeritasolla kiitettävästi esiin toimialamme rooli yhteiskunnan henkisen kriisin kestävyyden kannalta kriittisenä toimintana. Kulttuuri, kulttuuriperintö, museot ja elävä perintö rakentavat resilienssiä ja hyvinvointia, joka syntyy elämyksistä, yhteisöllisyyden kokemuksista, silloista, menneisyydestä nykyisyyteen ja tulevaisuuteen. Kestävä kehitys on myös moninaisuutta, hyvinvointia ja kykyä nähdä mahdollisuuksia elämäntapojemme muutoksiin. Ja siinä meillä menneisyyden asiantuntijoina, yhteisöllisinä toimijoina ja myös tunteita käsittelevinä organisaatioina on mahdollisuus rakentavaan rooliin. Haluamme siis jatkaa viime vuonna aloitetusta polttavan tärkeästä teemasta ja aiheenamme on nyt siis suunnanmuutos. Olemme selvästi siirtyneet kuvittelemaan yhdessä mahdollisia tulevaisuuksia ja suunnittelemaan konkreettisia kestäviä toimintatapoja ja tekoja. Vuoden aikana on ilmastonmuutoksen torjuntaa ja pysäyttämistä käsittelevän puheen rinnalle tullut enemmän myös puhetta sopeutumisesta ilmastonmuutoksen vaikutuksiin ja ekologiseen jälleenrakennukseen sekä YK:n kestävän kehityksen tavoitteiden integroimiseen toimintaamme. Paljon on jo yhden vuoden aikana tapahtunut ja pantu toimeen läpi museokentän. Näistä on tänään todella innostavaa kuulla tarkemmin. Ja lopuksi, emme ole yksin. Juuri nyt kaikkialla kuvitellaan uutta maailmaa. Uusia kestävämpiä elämisen tapoja ja ajatukset kipunoivat. Olemme osaltamme rakentamassa tulevaisuutta. Ja tämänkin päivän rakentamisessa on ollut mukana moni julkisten tahojen, virastojen, laitosten, säätiöiden ja museoiden toimija. Kiitos teille kaikille tärkeästä panoksestanne. Kiitos myös omalle teematiimille, joka rohkeasti lähti uudistamaan teemapäivistä perinteisen seminaarin sijaan webinaaria. Toivotan Museoviraston puolesta teidät kaikki lämpimästi ja lukuisasti tervetulleeksi. Oikein innostavaa ja sisältörikasta teemapäivää ja sen jälkilöylyjä kaikille. Tervehdys kaikille. Mä olen tosi iloinen, että teitä on siellä kodeissa, toimistoissa, liikennevälineissä, missä ikinä olettekin, Vaunuvajan kisakatsomoissakin tosi paljon tänään paikalla, yli 500 tietojemme mukaan. Se on ihan mahtava juttu. Toivotaan, että vaikka tänä vuonna verkossa ollaankin, niin meistä tulee teemayhteisö jälleen kerran, ainakin täksi päiväksi. Minun nimeni on Ulla Salmela. Mä olen tämän syksyn ja ensi vuoden museoalan kehittämisen veturina kehittämisjohtajana. Ja siinä roolissa on ilo nyt sanoa muutama sana. Tilannetta, joita päiviä on tällä kertaa valmisteltu, ei vuosi sitten osattu kuvitella. Ollaan nyt ihan uuden tilanteen edessä. Koronaviruspandemia on vaatinut meiltä kaikilta mielenjoustavuutta, valtavia muutoksia arjessa ja toimintatavoissa. Niin vaatii myös toinen kauaskantoinen globaali kriisi, ilmastokriisi. Ja sen äärellä olemme tänään. Tänään kysytään itseltämme ja pohditaan myös yhdessä sitä, mitä museot alana, organisaatioina voivat tarjota kestävämmälle tulevaisuudelle. Mitä kulttuuriperintö, se museoiden ydinmehu ja ruisleipä, voi tarjota kestävämmälle tulevaisuudelle. Millaisia tekoja se juuri meiltä vaatii. Miten museoista ja kulttuuriperinnöstä voi tulla osa ratkaisuja? Muutama ajatus tähän alkuun. Ilmastonmuutos on keskeisimpiä teemoja kansainvälisessä kulttuuriperintöalan keskustelussa. Oli sitten kyse Unescosta, Euroopan neuvostosta, Euroopan unionista tai alan järjestökentästä. Kansainvälinen keskustelu avaa sitä, miten kriisi koskettaa jo monia yhteisöjä, alueita ja paikkoja perustavaa laatua olevalla tavalla. Kulttuurien ja perinnön säilymisestä on tullut globaalisti ihmisoikeuskysymys.
on kyse siitä, keiden kulttuuriperintöä kykenemme säilyttämään muuttuvassa tilanteessa. Toisaalta on hyvä pitää mielessä myös se, että kulttuuriperintökohteisiin on tallentunut tietoa ilmaston muuttumisesta ja selviytymisestä. Yhteisöillä on paljon kokemusperäistä tietoa sopeutumisesta. Tätä ympäristöä koskevaa kulttuuriperintöä ja tietoa tulisi hyödyntää enemmän, ja siinä voivat museot olla mukana. Kulttuuriperintöä koskevaa tietoa tulisi myös integroida nykyistä enemmän osaksi ilmastoa koskevaa tutkimusta ja ilmastopolitiikkaa. Ilmastonmuutos vaikuttaa fyysiseen ja aineettomaan perintöömme. Luonto ja kulttuuri ovat ilmastokriisissä yhtä. Metsäpalot ja myrskyt tuhoavat koteja, infrastruktuureja, mutta myös metsien kätkemää kulttuuriperintöä. Venetsiassa tulvii, eroosio syö Akropolista. Vähemmistöjen perinteiset elinkeinot ovat uhattuina. Ruoantuotanto ja ruokakulttuuri muuttuvat. Ilmastokriisi muokkaa myös kieltämme. Erilaisia vaikutuksia kulttuuriperintöön voidaan luetella pitkästi. Näitä ilmastotekojen kiireellisyyttä voidaan nostaa esiin ja alleviivata käyttämällä perintöä ja sen muutoksia esimerkkeinä. Museotyö on monipuolista ja se integroituu monelle yhteiskunnan sektorille. Se on meidän vahvuutemme. Pitkäjänteisyys ja jatkuvuuksien korostaminen, ne ovat kiinteä osa museoalaa ja ilmastotoimia tukeva eetos. Esimerkiksi perinteisistä rakentamisen tavoista voidaan löytää malleja, jotka vähentävät rakentamisen ympäristökuormitusta. Kerran jo rakennetusta huolenpitäminen on pisintä materiaalin hyötykäyttöä ja lyhintä materiaalin kiertoa. Museoala voi siis omalta osaltaan tehdä työtä vähähiilisyyden ja resurssiniukan luonnonvarojen kulutuksen eteen. On kuitenkin väistämätöntä, että ilmastokriisi muuttaa ihmisten elämää. Ja kulttuuriperintö voi tässä muutoksessa olla merkityksellinen osa yhteisöjen selviytymis- ja sopeutumiskyvyn rakentamisessa ja luoda jatkuvuutta. Menneisyyden selviytymistarinoina, nykyhetken ratkaisuina ja kestävämmän tulevaisuuden rakennusaineena. Kyse on lopulta siitä, että kulttuuriperintö ja museoala voivat olla osa ratkaisua. Täytyy vain tunnistaa miten ja siirtyä toteutusvaiheeseen. Kulttuuriperintö on osa ilmastokysymystä ja ilmastotoimet ovat kulttuuriperintökysymys. Näillä sanoilla toivotan kaikille hyvää teemapäivää tai hyviä teemapäiviä, koska huomenna jatketaan vielä jälkilöylyjen merkeissä. Sitten mun rooliin kuuluu paitsi toivottaa teille mukavaa päivää ja johdatella aiheisiin, niin käydä läpi vähän tällaisia house rules-tyyppisiä asioita. Niistä muutama sana vielä tähän loppuun. Tämä tilaisuus tallennetaan. Te ette nyt näyttää kaikkea tekniikkaa, joka täällä mun silmien edessä on. Ehkä pieniä vilauksia siitä tuolta sosiaalisen median kautta. Mutta tämä tallenne on katsottavissa seminaarin verkkoalustalla 2 viikon ajan tilaisuuden jälkeen. Sitä voi pienen hetken odottaa tämän tilaisuuden jälkeen, mutta pian me sinne saadaan sitten näkyville. Verkkoalustan toiminnallisuuksista olette osallistujat saaneet sähköpostia etukäteen. Sieltä voi vähän vaihdella sitä näkymää. Ja hyvä puoli siinä on se, että ESC-näppäimellä pääsee aina niin sanotusti normaalitilaan. Se olisi ihan mahtavaa myös tässä koronatilanteessa, mutta meillä ei taida olla ESC-näppäintä käytössä. Me toivotaan, että keskustelette vilkkaasti tämän tilaisuuden aikana. Siihen löytyy monenlaisia tapoja. Verkkoalustalla voi keskustella. Sieltä löytyy viestikenttä, johon naputellaan nimimerkkiä ja sitten se aihe, josta haluatte keskustella tai asia. Sitten voitte kirjoittaa Twitteriin viestejä. Silloin kannattaa käyttää hashtagia teema20. Ja nekin tulee tuonne meidän verkkoalustalle näkyville. Sitten meillä on äänestyksiä joissakin esityksissä mukana. Niihin pääsee osallistumaan valitsemalla menuvalikosta kohdan äänestä. Sitten vielä pieni mainospala. Täällä on kulissien takaista toimintaa, eli Instagram-tililtä varmasti voi seurata storien kautta, mitä päivillä ylipäätään tapahtuu, jos teillä sopiva hetki siihen löytyy. Ja sitten kannattaa kurkata myös Facebookin Museoalan teemapäivät-sivustoa. Kiitän omasta puolestani ja toivotan hyvää päivää kaikille.
Tervetuloa munkin puolesta tänne Museoalan teemapäiville. Olen Anni Granroth, luonnontieteellisen keskusmuseon suunnittelija, ja johdattelen teitä nyt teemapäivien ensimmäiseen osioon näkökulmia maailmantilaa. Meillä on tulossa 3 puheenvuoroa, jossa tarkastellaan nykytilaa ja mahdollisia tulevaisuuksia eri näkökulmista. Ja näiden puheenvuorojen jälkeen on luvassa keskustelu tai aikaa keskustelulle ja kysymyksille, ja yleisökysymyksiä voi laittaa sinne kysymysalustalle. Niitä sitten käsitellään sen näiden puheenvuorojen jälkeen. Ja jos niitä toivotaan tosi paljon kysymyksiä, mutta ehditään käsittelemään sen verran, kun ehditään, ja täytyy jatkaa keskustelua sitten siellä omissa yhteisöissä, jos ei kaikkia ehditä täällä käymään läpi. Ensimmäisen puheenvuoron tulee pitämään Riikka Paloniemi Suomen ympäristökeskuksesta, ja hänen puheenvuoronsa aiheena on kestävyysmurros ja käytöksen murros. Tervetuloa, Riikka Paloniemi. Kiitos. Ja tervetuloa kaikille, ja mukava, että olette paikalla siellä etänä. Ja mä toin meille ensimmäisen dian tällaisen kuvan Suomen ympäristökeskuksesta. Tämä on maali Alina Sinivaaran teoksesta. Me saatiin tämä Sykeen juuri ennen kuin pandemia alkoi. Ja tämä olkoon meidän maali tänään, että mennään kohti kestävyysmurrosta ja sitä, että mitä kestävä käyttäytymisen muutos oikeastaan tarkoittaa. Tämä on ehkä aika iso otsikko. Mä halusin tämän siksi, koska mä ajattelin, että tämä auttaa muakin haastamaan itteni vähän pohtimaan tätä, että mitä meidän pitäisi tehdä. Mutta sitten mä päätin, että tarttisin vähän apua tähän tarkentamiseen, mistä tässä oikein on kyse. Mä kysyin Twitterissä mun kollegoilta, tai yleensä kysyin, mutta kollegat sitten vastas ja sanoi, että kun mä kysyin, että mitä tähän kannattaisi ottaa mukaan erityisesti, niin mä sain tämän sen vastauksen, että tuo konkretiaa siihen esitykseen. Mistä siinä oikein on kyse? Sitten toisaalta sellaisen havainnon, että ehkä jotain on, niin kuin, että mitä vaikka on hyviä yrityksiä, yksilötason yrityksiä, haetaan poliittisia ratkaisuja, niin aina löytyy joku intohimoinen jarruttaja. Niin mitä me tehtäisiin sen kanssa, kun aina joku vastustaa? Ja sitten toisaalta, että yksilön ja valintojen ja yhteiskunnan muuttamisen välistä jännitettä olisi hyvä puhua lisää. Mitä se tarkoittaisi? Miten me saadaan esimerkiksi kulutuksen kokonaismäärää vähennettyä? Miten me saadaan muutettua meidän elämäntapaa? Ja miten se abstrakti muuttuu sieltä konkreettiseksi? Ja nämä olisi meidän kärjet tänään. Lähdetään näitä kohti. Mutta lähdetään aika isosti, vielä isommin kuin tuo otsikko. Lähdetään koko maapallosta. Mikä on tämä tilanne? Te olette vuosi sitten puhunut, että on aika huolestuttava tilanne ja on herännyt tunteita. Mutta sitten on yritetty vähän niin kuin ottaa haltuunta ilmiö tämmöisellä planetaaristen reunaehtojen ajattelumallilla. Minkälaisessa tilassa me ollaan? Ja tämä kuva, joka toivottavasti teille nyt näkyy, niin tämä on sellainen mallinnus siitä, että missä mennään, että missä tilanteessa me ollaan niin kuin varmalla alueella. Se on tuo keskimmäinen ympyrä tuossa kuvassa. Missä ollaan epävarmuusvyöhykkeessä ja missä meille tulee maailman niin kuin resurssien rajat vastaan. Ja me puhutaan aika paljon tuosta ilmastonmuutoksesta. Tämän mallin mukaan se ilmastonmuutos ei ole vielä ihan täällä punaisella, vaan se on vähän siinä niin kuin epävarmuustilanteessa. Me selvästikin ollaan menossa huonoon suuntaan, ei siitä kyse. Mutta esimerkiksi biodiversitin suhteen meidän kannattaisi olla myös siitä aika tietoisia, olla unohtamatta sitä. Ja samalla olla unohtamatta vaikka typen ja fosforin kiertoja. Meillä on paljon sellaisia juttuja, joita meidän kannattaisi ottaa huomioon, eikä vaan ajatella sitä ilmastonmuutosta nyt, vaikka se on tosi tärkeä. Ja tämä tietenkin haastaa miettintä meidän käyttäytymismuutosta aika isosti, mutta mä ajattelen, että se on mahdollisuus. Se tavallaan näiden erilaisten ongelmien ja samaan aikaan erilaisten ratkaisujen katsominen voi auttaa meitä löytää myös hyviä ratkaisuja. Meidän kestävyyspaneeli on miettinyt tätä samaa isoa kysymystä, miten me ratkaistaan tämä kestävyysongelma, miten me ratkaistaan kestävyyshaasteet. Nämä äskeisen kuvan isot ongelmat, ilmastonmuutos ja biodiversiteetti, resurssien riittäminen ja niin poispäin. Kestävyyspaneeli on todennut, että,
näiden monien niin kuin haasteiden taustalla on monia toisinsa kytkeytyneitä ongelmia, keskinäisriippuvuuksia. Ja ilman, että me pystytään ratkomaan näitä keskinäisriippuvuuksia, näitä isoja ongelmia yhdessä, niin me ei tulla voittamaan. Se meidän maali täytyy olla niin iso, että me nähdään niitä kytköksiä ja saadaan niiden kytköksienkin kautta hoidettua tätä hommaa. Ne pitää kaikki käsitellä. Ja sitten kestävyyspaneelissa on tunnistettu, että keskeiset järjestelmät, joita meidän täytyy muuttaa yhtäaikaisesti, on kestävä ja oikeudenmukainen talous, ruoka ja ravinto, energia, kaupungit ja kaupunkiseudut, luonnonjärjestelmät ja hyvinvointi ja mahdollisuuksien tunnistaminen. Isoja kysymyksiä, mutta nämä avaa meille isoa ratkaisuavaruutta myös. Ja sitten toinen juttu, minkä mä halusin tältä kestävyyspaneelin kiteytyksestä jakaa kaikille, on, että on tunnistava myös, että miten me tehdään tämä homma, minkälaisia etenemisaskeleita täällä voisi olla. Ja sitten te varmaan näette nämä 4 porrasta. Yksi askel on se, että meidän pitää tehdä tieteiden välistä tutkimusta. Se tuo läpinäkyvyyttä materiaali- ja rahavirtoihin ja auttaa ymmärtämään teknologioiden ja kokeilujen vaikuttavuutta. Me ymmärretään paremmin, miten me päästään eteenpäin tässä ongelmakentässä. Ja sitten toisaalta meidän on syytä tehdä tietojen yhteistoimintaan perustuvaa suunnittelua ja saada kestävyydestä uusi normaali. Sitten kun se valtavirtaistuu ja se on kaikkialla mahdollista helppona ratkaisuna, niin sitten yksilöiden, yhteisöjen ja arjen muuttuminen on helpompaa. Sitten edelleen meidän täytyy vähentää materiaalia luonnon tilaisen maan käyttöä ja eri puolilla kaikessa toiminnassa ja saada rahoitusinstrumentit tukemaan tätä, huomioimaan kestävyyskriteerit ja mahdollistaa hyvä toiminta. Ja sitten me voidaan ottaa kestävyys niin kuin kaiken päätöksenteon suunnittelu ja budjetoinnin perustaksi, sekä julkisella että yksityisellä puolella. Ja on tosi arvokasta, että museopuolella on lähdetty tätä tekemään. On tosi hienoa, että me katsotaan sitä kaikissa toiminnassa, sillä lailla se muutos lähtee etenemään. No miten sitten mun otsikon toinen teema, tämä käyttäytyminen, niin miten se tähän liittyy? Koska ne on aika isoja nuo äskeiset avaukset, tuo planetaariset reunaehdot on isoja, kestävyyspaneelin puhe on aika iso, meidän täytyy tehdä isoa muutosta. Mutta yhtäältä samaan aikaan se palaa meidän yksilöiden ja meidän ryhmien tekemiseen. Me toimitaan osana meidän arkea, osana meidän viiteryhmiä, kotona, töissä, harrastuksissa. Käyttäytyminen on aktiivista usein, toisinaan myös aktiivista, omaehtoista, tavoitteellista. Mä teen, mä hoidan, mutta toisaalta se on niinku rutiininomaista tekemistä, toisteisuutta tai tekemättä jättämistä. Nämä voi olla suoria tai välillisiä juttuja, mitä me tehdään. Ja sitten tärkeä on ajatella, että nämä tapahtuu aina osana yhteisöä ja yhteiskuntaa. Ja sitten me voidaan pyrkiä muuttaa meidän käyttäytymistä. Sitä meidän käyttäytymistä ohjaa arvot, tiedot, taidot, se identiteetti, mihin ryhmään mä kuulun, mitä mä ajattelen, että toiset on, mitä mä en ole ehkä. Miten mä uskon, että mitä mä pystyn, mitä mä tunnen. Aamulla tuossa ekassa puheenvuorossa puhuttiin tunteista, mitä tämä ilmastonmuutos esimerkiksi meillä herättää. Se voi kannustaa meitä toimimaan, se voi lamauttaa meidät. Se voi tarkoittaa käytäntöä, jotka ohjaa meitä tai yhteiskunnallisia pelisääntöjä. Ja tätä on yritetty niin kuin eri tavoin pohtia, että miten me saadaan tämä muutos aikaiseksi. Ja tuossa oikealla puolella tässä kuvassa on tällainen pyörä, joka kertoo, kuinka moninaista asioista on kyse, jos me lähdetään muuttamaan käyttäytymistä. Meidän pitää hoitaa meidän yksilötasolla olevia asioita, yhteisötasolla olevia asioita ja yhteiskunnan tasolla olevia asioita. Sitä kautta se muutos tulee. No mitä sitten tämä kommentti, että jos joku kuitenkin vastustaa? Löytyykö intohimoisia jarruttajia? Mitä sitten tehdään? Ja totta kai löytyy. Meillä on globaalisti Suomessa yhteisöjen tasolla sellaisia tilanteita, että joku jää ulkopuolelle. Ja jos ihminen jää ulkopuolelle, niin ihminen jarruttaa. Siksi on alettu puhua reilusta murroksesta, reilusta muutoksesta. Meillä on sykessä sellainen Just Food-hanke, joka on Akatemian strategisen ohjelman hanke, jossa mietitään, että mitä reiluus tarkoittaa ruokajärjestelmän muutoksessa esimerkiksi. Niin mä toin tämän dian tältä Just Food-hankkeesta siksi tähän, jotta nämä, niin kuin, jos me saataisiin tähän pöydälle tämmöisiä iskuja, kun meidän täytyy alkaa miettiä reiluuden kautta, että mikä on oikeudenmukaista ja mitkä on oikeudenmukaiset tavat tehdä tämä siirtymä riittävän nopeasti, riittävän laajasti. Ketkä on haavoittuvia toimijoita, haavoittuvia ryhmiä, miten me voidaan ottaa heidät huomioon sekä kansallisesti, alueellisesti että maailmanlaajuisesti.
ja mitkä on ne keinot, politiikkakeinojen yhdistelmät, tekemisen yhdistelmät, jotka tukevat meitä tähän kestävään reiluun siirtymään. Luonto on minulle itselle tosi tärkeä ja mä oon aika paljon siihen liittyviä muutosasioita saanut tehdä mun töissä. Ja mä ajattelen, että luonto on yksi keino meille löytää näitä hyviä siirtymiä, kun me otetaan se luonto mukaan tavallaan tarkastelu aiempaa paremmin. Meillä oli VN TEASin rahoittama hanke, jossa pohdittiin luontopohjaisia ratkaisuja. Ne on esimerkiksi, tai niitä on määritelty yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisuiksi, jotka perustuu ekosysteemien elementtien ja prosessien luomille mahdollisuuksien malleille. Luonto auttaa meitä hoitamaan meidän ongelmia. Tähtää ekologisesti, sosiaalisesti, taloudellisesti kestäviin ratkaisuihin, kokonaisratkaisuihin ja hyötyihin, jotka isosti tulee myös tulevaisuudessa näkyviksi, ei tämän hetken hyötyä. Me otettiin tässä hankkeessa tarkasteluun luonnon monimuotoisuus, terveys ja ilmastonmuutoksen sopeutuminen samaan aikaan. Ja tämä terveys toi tähän todella hienon uuden kulman ja se alkoi avaa meille uusia ratkaisuja kaupunkisuunnittelijoiden kanssa vaikka, ihan eri lailla kuin ennen. Nyt on viime aikoina päässyt uutisiin tutkimus, jossa päiväkodit, joiden pihalle tuodaan kunttaa, niin lasten mikrobialtistus paranee, että mikrobisto kehossa paranee. Tämä auttaa meitä näkemään ihan eri lailla luonnon hyötyä meille, kun se tulee ihan meidän omaan kehon asti. Ja sitten toisaalta me voidaan alkaa miettiä sitä, että minkälainen on se kaupunki, jossa se luonto on meille läsnä ja miten me pystytään tuottamaan sieltä ne hyödyt. Se voi myös tarkoittaa sitä, että miten me suunnitellaan sellainen kaupunki, joka on pyöräiltävä, käveltävä ja jossa se luonto tulee meidän arkeen helposti läsnä olevaksi. Tämä on meidän toinen akatemiahanke, jos me tarkastellaan liikenteen ja liikkumisen yhteyttä. Siellä me ollaan havaittu, että tiheä kaupunki, jossa palvelut, joihin myös niin kuin luonto, kaupunkiluonto, muut luontokohteet kuuluu, niin miten se tuottaa meille kestävää liikkumista. Aika iso osa meidän liikkumista tapahtuu autolla. Niin miten päästään pois siitä autoriippuvuudesta? Niin sehän tarkoittaa erilaisia vaihtoehtoja, jotka on todellisia vaihtoehtoja. Miten voidaan tehdä asiat toisella tavalla? Miten me suunnitellaan sellaista arkea, joka tekee meille kestävän elämän, tuon kestävyysmurroksen mahdolliseksi? Ja nyt mä haluaisin, kuulkaa, kokeilla tätä meidän äänestysseinää. Mä oon puhunut tästä isosta kuvasta ja sitten meidän yksilöön menevistä asioista. Niin mä haluaisin kysyä teiltä, että mitä käyttäytymistä pitää muuttaa, jotta kestävyysmurros saadaan aikaiseksi? Tämä ei ole kauhean vakava kysymys, mutta mä yritin listaa tähän niin kuin alle seuraavia asioita, jotka vähän kiteyttää eri kulmia tähän. Te saatte valita näistä vain yhden. Toki haluaisin vastata kaikkiin, mutta nyt on niin, että valitaan yksi. Mikä tulee niin kuin eka tuntumalla mieleen, että mikä olisi kaikkein olennaista? Mitä pitää muuttaa, jotta me saadaan tämä iso, tavoiteltava, hyvä maali löydetty? Omaa arkista käyttäytymistäni, ystävien, läheisten, tuttavien käyttäytymistä, omaa toimintaani työssäni. Tarvitsemme luovia, paikallisia kokeiluja, jotka muuttaa käytäntöjä siellä. Tarvitsemme näkyviä kestävyyden edelläkävijöitä, sellaisia, joita me voidaan seurata. Tarvitsemme parempaa kansallista politiikkaa, joka ohjaa meitä muita, ja tarvitsemme parempaa kansainvälistä politiikkaa. Eli kutonen kansallista politiikkaa, 7 kansainvälistä politiikkaa. Ja nämä on varmaan meidän kaikki vaihtoehdot, eikö vaan? Joo. Olkaa hyvät ja äänestäkää nyt, mikä tuntuu itselle houkuttelevimmalta. Hyvä. Meillä on ainakin yksi vastaus täällä. Erittäin hyvä. Vastatkaa muutkin. Ette voi kaikki olla sitä, mitä avutaan arkeen. Vastatkaa muutkin. Onko tämä meille tuttua, miten me tehdään tämä? Sieltä valitaan se, niin kuin, se tila, missä voi painaa ja sitten valitaan joku näistä riveistä.
No niin, hyvä. Me saatiin ainakin toinen äänestäjä. Nyt meillä on ehkä jo 3 äänestäjää. Mahtavaa. Voi meillä olla enemmänkin, kunhan nyt vaan kärjistän. Että nyt hyvä. Jes, nyt näitä tulee. Mahtavaa. No niin, mahtavaa. Mä halusinkin tänne vähän vaihtelua teidän mielipiteisiin. Hyvä. Nyt meillä on sellainen tilanne, että 48% äänestää omaa arkista käyttäytymistä. Sieltä meillä on hyvä lähteä, on hyvä laittaa se kuntoon, jatkaa vaan hyvää. Sitten tämä toivotaan parempaa kansainvälistä politiikkaa, 24% nyt tällä hetkellä. Kansallista politiikkaa, 21%. Ja edelläkävijöitä toivotaan. Myös niin kuin paikallisia kokeiluita ja omaa toimintaa työssäni. Tosi hyvä. Mainiota. No mutta erittäin hyvä. Kiitos kaikille, kun vastasitte. Tämä oli tosi kiinnostavaa nähdä. Kun nyt me ollaan etänä, niin on hyvä saada jonkunlainen yhteys vielä näin. Että nämä oli tosi tärkeitä mielipiteitä. Eli nyt tämä näyttää, että te varmaan näette nämä prosentit täältä. Eli käyttäytyminen, oma arkinen käyttäytyminen oli edelleenkin vahva tässä meidän lopussa. Ekat äänestäjät antoi sille eniten. Ja sitten nämä kansainvälinen politiikka, edelläkävijät, paikalliset kokeilut, työ. Ja nämä on tosi hyviä vastauksia, tietenkin arvokkaita mielipiteitä, mutta myöskin osoittaa sitä, että meidän on hyvä toimia monella tavalla. Me ehkä löydetään myös itselle erilaisia tapoja toimia. Jonkun voi olla luonteva toimia omassa arjessa, omassa työssä. Toiset pystyy toimimaan kansallisen politiikan muokkaamissa, toiset kansainvälisen politiikan. Me tarvitaan tätä kaikkia. Me tarvitaan edelläkävijöitä, uusia kokeiluja. Tosi hienoa. Kiitos kaikille, että vastasitte. Ja sitten mä teen vielä yhden dian tähän loppuun, johon mä poimin näitä ehkä kuvia, mutta myös näitä iskuja tästä esityksen eri vaiheilta. Kestävyyspaneelin tuomia, kärkiä ja sitten näiden muiden teemojen nostamia asioita, miten nämä liittyy toisiinsa. Meidän on hyvinkin tärkeää tuoda nämä eri kulmat yhteen, että kun me mietitään tätä kokonaisuutta, miten me voidaan itse toimia, miten eri ihmiset voi toimia eri roolissa, käyttäytyminen tarkoittaa just näitä eri rooleja. Eri mittakaavatasoja, kansallinen, globaali, paikallinen, koti, minä, työ. Ja sitten myöskin näitä, miten me saataisiin energia, liikkuminen, kestävä oikeudenmukainen talous, hyvinvointi ja mahdollisuudet tuotua pöytään. Miten meidän ruoka ja terveys linkittyy? Ja miten luonto mahdollistaa? Ja miten meidän täytyy varmistaa sen toimivuus? Ja miten kaupunkiseudut pystyy olemaan kestäviä? Mutta hei, kiitos erittäin paljon. Tässä oli mun esitys. Mä laitoin tähän mun Twitteri-kommenttien antajat ja vielä kestävyyspaneelin puheenjohtajan ja Just Foodin vetäjän Eeva Furman ja Minna Kaljusen Twitter-linkit, jos haluatte jatkaa näitä keskusteluja vaikka siellä. Kiitos erittäin paljon. Kiitos Riikka Paloniemelle todella kiinnostavasta ja ongelmaa avaavasta esityksestä. Jotta meillä on tahtoa kulkea kohti uutta suuntaa, niin tarvitaan jonkinnäköisiä visioita siitä, mitä kohti ollaan menossa. Seuraavaksi toivotan tervetulleeksi Otto Tähkäpään tulevaisuuskoulusta, ja hän pitää meille puheenvuoron aiheesta, mitä jos uusi suunta tulevaisuudelle. Tervetuloa Otto. No niin. Huomenta omasta puolestani, ja niin kuin tässä esittelyssä mainittiinkin, niin olen Otto Tähkäpää ja tulen tuolta tulevaisuuskoulusta ja tulevaisuuden tutkija ammatiltani, mutta itse asiassa taustaltani historian tutkija, ja varmaan tulette huomaamaan tässä mun esityksen aikana, että tulen puhumaan vähän molemmilla hatuilla ja liikkumaan tässä vähän tämän aikaulottuvuuden molemmissa ääripäissä. Katsotaan, saadaanko me vielä mun esitys täältä näkyviin, niin päästään eteenpäin. Nyt näkyy vain edellisen esittäjän. Ja sitten jos saadaan se vielä alkuun, tämä esitys, niin
ei tule ihan. No niin, nyt ilmeisesti pitäisi näkyä teillekin oikea esitys ja oikea dia, ei se mitään. Eli niin kuin tuossa jo esittelyssä mainittiin, niin mun otsikko kuuluu Mitä jos ja uusi suunta tulevaisuudelle. Eli nimenomaan tulen puhumaan tästä meidän kaikkien ihmisten erityislaatuisesta tulevaisuuskuvittelun taidosta ja ehkä myös siitä, että miten tätä taitoa voidaan opettaa eri yleisölle ja erityisesti lapsille ja nuorille, koska se on se kohderyhmä, jonka parissa itse olen viime vuosina työskennellyt erityisesti nimenomaan tämän tulevaisuuskoulu-hankkeen kautta, eli nimenomaan tulevaisuuskoulussa olemme opettaneet tätä tulevaisuusajattelua ja tulevaisuuskuvittelua hyvin eri-ikäisille lapsille ja nuorille ja nimenomaan sillä ajatuksella, että tätä kautta me pystytään vahvistamaan paitsi heidän ikään kuin uskoa ja luottamusta tulevaisuuteen ja omaan pärjäämiseen siellä epävarmassa ja yllätyksellisessä tulevaisuudessa, mutta sitten myös sitä kautta vahvistamaan nimenomaan sitä heidän kykyä kuvitella niitä vaihtoehtoisia kestävämpiä tulevaisuuksia ja myöskin tällaista proaktiivista tulevaisuussuhdetta, eli nimenomaan halua ja kykyä saada itse sitä muutosta aikaan kohti sitä kestävää tulevaisuutta, ei niinkään, että ikään kuin vain alistutaan tämän nopean muutoksen edessä tai reagoidaan, kun jotain tapahtuu, vaan miten me itse voidaan nimenomaan saada sitä haluttua ja toivottua muutosta aikaan ja johtamaan sitä siihen suuntaan, mihin me itse halutaan. Mutta niin kuin mä sanoin, mä oon taustaltani historioitsija ja ehkä se koko ajatus tästä tulevaisuuskoulusta lähti osittain siitä ymmärryksestä, että tämä meitä tällä hetkellä uhkaava, eskaloituva ekologinen kriisi on monessa mielessä historiallisesti ainutlaatuinen ympäristöongelma. Erityisesti siinä mielessä erotuksena ikään kuin tällaisiin perinteisiin historiallisiin ympäristöongelmiin, niin ekologinen kriisi on siinä määrin kokonaisvaltainen monen ongelman viheliäinen vyyhti, että sen ratkaisua ei pystytä ikään kuin palauttamaan johonkin yhteen osatekijään tai päästölähteeseen, vaan nimenomaan sen ratkaiseminen edellyttää paljon kokonaisvaltaisempia yhteiskunnallisia muutoksia, jotka pitäisi toteuttaa vielä äärimmäisen nopeasti muutamassa vuosikymmenessä. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin tämä haastaa myös se meidän ikään kuin totunnaiset tavat ajatella ja käyttää tulevaisuutta, koska me ei voida enää ajatella, että ikään kuin ne lähimenneisyydestä kumpuavat kokemukset ja olettamukset yhteiskuntien kehityksestä tulisi jatkumaan tai ainakaan olisivat kovinkaan hyödyllisiä tässä historiallisessa muutos- ja murrostilaisuudessa, vaan nimenomaan tälle nykyiselle kestämättömälle kehitykselle on kuviteltava kokonaan toisenlainen, radikaalisti erilainen suunta. Ja tämä oli yksi sellainen niin kuin keskeinen lähtökohta, mistä myös tulevaisuuskoulu sai alkunsa. Eli se, että miten me voidaan tukea lasten ja nuorten, mutta myöskin laajemmin niin kuin suomalaisten kykyä kuvitella niitä kokonaan toisenlaisia tulevaisuuksia, jotka ei ole vaan ikään kuin jatkumaa tälle nykyiselle kehitykselle jollain pienillä inkrementaalisilla muutoksilla suuntaan tai toiseen, vaan miten me voidaan nimenomaan kasvattaa tätä meidän inhimillisen tulevaisuuskuvittelun potentiaalia niin, että me löydetään joku kokonaan toisenlainen, radikaalisti erilainen tulevaisuus tai tulevaisuuksia, jota kohti me haluttaisiin sitten yhdessä mennä. Ja niin kuin varmaan tiedätte, niin nämä teemat on sellaisia, mitkä on jo nuorille tosi läheisiä tällä hetkellä. Eli itseäni ainakin tosi paljon suututtaa ja turhauttaa sellaiset julkisuudessakin usein esitettävät puheenvuorot, että lapsia tai nuoria pelotellaan ilmastonmuutoksella. Ei siitä ole kyse, vaan nuoret on harvinaisen fiksuja ja hyvin perillä asioista olevia nuoria ihmisiä, jotka kyllä tietää sen ja hahmottaa, että mitä tässä maailmassa on tapahtumassa ja toisaalta se, että minkälaisia ikään kuin toimenpiteitä meillä on ja sen, että ne ei ole missään mielessä oikeastaan niin kuin suhteessa. Eli nimenomaan tämä uhka on hyvinkin eksistentiaalinen, mutta ne toimet on täysin riittämättömiä tällä hetkellä ja myöskin niiden uudistusten ja muutosten nopeus on täysin riittämätön. Ja tämä on tullut tässä viime vuosien aikana esiin lukuisissa erilaisissa tutkimuksissa ja kyselyissä. Muun muassa me itse teetettiin yhdessä tulevaisuuskoulun lasten ja nuorten säätiön ja tiedon kanssa tuossa edelliskesänä tällainen kysely siitä, että minkälaisena nuoret näkevät Suomen tulevaisuuden vuonna 2050. Ja se asia, mikä sieltä hyvin vahvasti nousi esiin, oli nimenomaan se, että nuorten mielestä ratkaisevin tekijä sille, että Suomessa olisi hyvä elää myös tulevaisuudessa, on nimenomaan ilmastonmuutoksen torjunnassa onnistuminen. Mutta se, mikä tässä niin kuin kyselytutkimuksessa oli äärimmäisen huolestuttavaa, oli se, että näistä nuorista ainoastaan 6
90% uskoi, että tässä tavoitteessa tullaan onnistumaan. Eli ei mikään ihme, että tämä ilmastonmuutos on sellainen, joka paljon nuoria mietityttää ja myöskin ahdistuttaa. Eli nimenomaan tässä on aika räikeä ristiriita ikään kuin heidän toiveiden ja sitten näiden tavallaan odotusten välillä. Mutta sitten me itse asiassa ollaan myöskin huomattu, että vaikka nämä ilmastonuoret on tehnyt tosi hienoja ja arvokasta työtä ja he ovat paljon päässeet esiin myös julkisuudessa ja varmasti siinä mielessä vaikuttaneet tosi paljon tämän keskustelun ja osittain myös politiikan suuntaan, niin samaan aikaan me havaitaan myöskin, että meillä on myös suuri joukko nuoria, jotka ei ole ihan yhtä kiinnostuneita ilmastokysymyksistä ja ainakin huomataan nimenomaan se, että vaikka se tietoisuus näistä ilmastoja niin kuin laajemminkin ekologisen kriisin kysymyksistä on tosi laajaa, niin harvemmin se kuitenkaan ikään kuin sitten näyttäytyy näissä arkisissa valinnoissa ja käyttäytymisessä. Ja se on sitten kiinnostava kysymys, että mitä ikään kuin siinä välissä tapahtuu, että miksi tämä tietoisuus ei kuitenkaan aina käänny toiminnaksi. Ja sama asiahan tietenkin on myös meidän aikuisten kohdalla, mutta että ainakin nuorten kohdalla meillä on jotain tutkimustietoakin siitä, että miksi näin on. Ja itse olen tiivistänyt sen sellaiseen vähän provokatiiviseenkin väittämään ehkä siitä, että tämä ekologinen kriisi on mielikuvituksen kriisi. Ja se, mitä mä sillä tarkoitan, on se, että me oikeastaan tiedetään, että mitä meidän pitäisi tehdä. Me tiedetään, mikä se ongelma on, ja me tiedetään aika pitkälti myöskin ne ratkaisut, mitä meillä olisi jo tälläkin hetkellä käytössä. Mutta se, mikä meitä estää ikään kuin tekemästä tätä muutosta ja muuttamasta tätä meidän omaa käyttäytymistä, on nimenomaan se, että meiltä puuttuu tällaista ikään kuin myönteiset tulevaisuuskuvat sen muutoksen jälkeiseen maailmaan. Ja niin kauan kuin on näin, että meillä ei ikään kuin ole niitä tavoiteltavia tulevaisuuskuvia, niin tämä ikään kuin kestävän elämäntavan tavoittelu on ikään kuin tuomittu näyttäytymään tällaisena pakkona tai uhrautumisena tai luopumisena. Mutta selvää on, että jos me halutaan joku laaja tai pysyvä käyttäytymisen muutos, niin se ei voi perustua tällaiseen ulkoiseen pakkoon, vaan nimenomaan tarvittava muutos voi syntyä ainoastaan sisäisen halun kautta toimia niiden parempien, merkityksellisempien ja kestävämpien tulevaisuuksien puolesta. Mutta tämä meiltä aika pitkälti tällä hetkellä puuttuu. Se puuttuu meiltä aikuisilta, se puuttuu tästä yhteiskunnasta, mutta se puuttuu selvästi myös nuorilta. Ja tavallaan se yksi ongelma, mikä meitä niin kuin rajoittaa näkemästä ja kuvittelemasta niitä toisenlaisia kestävimpiä tulevaisuuksia, on yksi meidän tällainen aikamme ikään kuin suurista ongelmista, eli nimenomaan tämmöinen hyvin rajoittunut, lyhytnäköinen tulevaisuusajattelu. Että me ollaan jääty ihan totaalisesti jumiin tähän nykyhetkeen ja siihen, mitä on. Ja samaan aikaan ollaan tultu täysin kyvyttömiksi kuvittelemaan sitä, että mitä jos. Eli jos unohdettaisiin hetki se, että mitä meillä on tässä hetkessä ja kuviteltaisiin, mitä jos asiat olisi toisin, niin minkälaisia erilaisia ajattelun ja toiminnan vaihtoehtoja se voisikaan avata meille tässä hetkessä. Että tiedetään myös niin kuin tulevaisuuden tutkimuksen ja tutkimuksen puolesta, eli tyypillisesti tämä meidän ihmisten ikään kuin arkinen tapa ajatella tulevaisuutta on monin tavoin tosi lyhytnäköistä, epämääräistä ja rajoittunutta. Esimerkiksi tässä samassa kyselyssä, mihin mä viittasin tuossa alussa, mikä me tehtiin näille nuorille, niin jos oikein muistan, niin noin puolet nuorista oli sellaisia, jotka ei ajattele seuraavaa viikonloppua tai seuraavaa vuotta pidemmälle. Eli nimenomaan se meidän tulevaisuushorisontti on tosi lyhyt, mutta se on myös tosi rajoittunut. Ja ne tavallaan ne tavat suhtautua tulevaisuuteen itsessään on tosi rajoittuneita tai rajoittavia. Eli jos katsotaan tällaisia tyypillisiä tapoja ikään kuin suuntautua tai suhtautua tulevaisuuteen, niin usein tulevaisuuksista puhutaan ikään kuin tällaisena äänettömänä tulevaisuutena. Eli oletetaan, että se tulevaisuus vaan jostain tulee ja tupsahtaa tänne, mutta me ei varsinaisesti edes ikään kuin tietoisesti pohdita tai käsitellä sitä asiaa. Tai sitten me puhutaan tai suhtaudutaan tulevaisuuteen ikään kuin tällaisena retorisina tulevaisuuksina, eli puhutaan tällaisten niin kuin kliseitten tai osittain itsestäänselvyyksien kautta ilman, että tässä tulevaisuuskeskustelussa olisi varsinaisesti mitään ikään kuin todellista sisältöä. Tai sitten me ajatellaan tai suhtaudutaan näihin tulevaisuuksiin ikään kuin tällaisina itsestäänselvinä tulevaisuuksina. Eli puhutaan ylipäätään vaan jostain yhdestä tai muutamasta tulevaisuusvaihtoehdosta ja sitten niiden ikään kuin oletetaan toteutuvan jotenkin automaattisesti ilman, että meillä olisi mitään muita vaihtoehtoja. Ja tämä on nimenomaan se, mikä ikään kuin kaventaa ja lyhentää sitä meidän tulevaisuushorisonttia ja myöskin tapaa käyttää tulevaisuutta ja sitä kautta ajatella ja toimia toisin tässä hetkessä.
Ja sitten jos me katsotaan, että minkälaisia tapoja ikään kuin käyttää tulevaisuutta meillä tyypillisesti on, niin voidaan lähteä tämän kolmion kautta. Eli tulevaisuuden tutkimuksessa ylipäätään siellä ytimessä on ajatus vaihtoehtoisista tulevaisuuksista, eli ei ole mitään yhtä tiettyä tulevaisuutta, joka tulisi tapahtumaan tai toteutumaan, vaan nykyhetki on avoin erilaisille vaihtoehtoisille tulevaisuuksille, jotka voivat olla mahdollisia tulevaisuuksia, todennäköisiä tulevaisuuksia tai toivottavia tulevaisuuksia. Mutta se, miten me näitä, niin kuin tyypillisesti näitä erilaisia tulevaisuuksia käytetään, niin on hyvin rajoittunut, tai se rajoittuu ennen kaikkea tällaiseen varautumisajatteluun. Eli ajatellaan, että meillä on jotain muutamia tällaisia todennäköisiä tai ainakin todennäköisinä pidettyjä tulevaisuusvaihtoehtoja. Ja sitten kun me tiedetään ikään kuin nämä muutamat vaihtoehdot, niin me voidaan jotenkin varautua tai valmistautua niiden kohtaamiseen tässä hetkessä. Tai sitten voidaan ajatella, että se tulevaisuus on ikään kuin auki vähän useammille erilaisille tulevaisuusvaihtoehdoille, ja me voidaan ikään kuin valita itsellemme se mieluinen ja suunnitella se, että miten me ikään kuin saavutetaan tämä toivottu tulevaisuus. Mutta ehkä tässä niin kuin historiallisessa murroksessa, mitä me tällä hetkellä koetaan tämän ekologisen kriisin suhteen, niin nämä molemmat tavat käyttää tulevaisuutta on ikään kuin ongelmallisia tai rajoittuneita. Eli se, mikä itse asiassa niistä molemmista puuttuu, on nimenomaan se, että niissä molemmissa ikään kuin kuitenkin se tulevaisuuden käyttämisen ikään kuin se motivaatio tai tarkoitus on ikään kuin jatkaa jotenkin tästä eteenpäin ilman mitään sellaista syvällisempää muutosta tai tällaista niin kuin systeemistä muutosta, joka kuitenkin tässä ekologisessa kriisissä olisi oikeastaan välttämätön. Ja ylipäätään myös, jos ajatellaan tätä suunnittelua, niin ne ikään kuin tavoiteltavana pidetyt tulevaisuudet on kuitenkin sellaisia, mitkä selkeästi kumpuaa tästä jo olemassa olevasta ikään kuin yhteiskunnasta ja sen arvoista ja ideologioista, jotka nekin on monella tapaa ongelmallisia ja nimenomaan sen uudistamisen tarpeessa ja nimenomaan ne ikään kuin toivottavatkin tulevaisuudet usein perustuu tällaiselle menneisyydestä kumpuavalle tai historiaa toistavalle ajattelulle siitä, että mitä me ylipäätään pidetään toivottavana tulevaisuudessa. Mutta sitten meillä on itse asiassa kolmaskin tapa käyttää tulevaisuutta, joka usein unohdetaan, mutta se olisi oikeastaan se kaikkein tärkein tapa käyttää tulevaisuutta nimenomaan nyt, kun tämä ekologinen kriisi niin perustavaa laatua olevalla tavalla haastaa nämä meidän yhteiskunnat ja niiden käsitykset, jolloin meidän pitäisi nimenomaan pystyä kuvittelemaan se tulevaisuus radikaalistikin toisenlaiseksi. Eli voidaan sitten puhua myöskin tulevaisuuksien avartamisesta, eli nimenomaan tulevaisuuden avartaminen viittaa siihen, että meidän arkinen tapa ajatella tulevaisuutta on tosi rajallinen ja myös se meidän käsitys siitä, että mikä tässä hetkessä saati tulevaisuudessa on mahdollista, on äärimmäisen rajoittunutta. Eli me todella helposti rajataan erilaisia asioita sen mahdottoman ulkopuolelle ja avartamisen tarkoituksena on tietenkin käydä ikään kuin sitä rajankäyntiä sen mahdollisen ja mahdottoman välillä, että ehkä jokin asia on mahdollista tai mahdotonta tässä hetkessä, mutta onko se mahdotonta tulevaisuudessa. Ja nimenomaan sitä kautta pyrkii laajentamaan tai avartamaan sitä meidän käsitystä ylipäätään siitä, että mitkä asiat siellä tulevaisuudessa voisi olla mahdollisia, todennäköisiä ja toivottavia. Ja sitä kautta nimenomaan mahdollistaa myös uudenlaisten kysymysten kysyminen ja myös sitä kautta sitten avata sitä toimintahorisonttia tässä hetkessä ja kysyy just sellaisia kysymyksiä, että mitä jos jokin tässä hetkessä mahdoton asia olisikin mahdollinen tulevaisuudessa tai mitä ylipäätään, jos tulevaisuus onkin jotain muuta kuin ainoastaan tällaista nykyhetken todennäköistä tai mahdollista jatkumoa. Mitä jos se onkin jotain ihan muuta? Mitä jos me halutaan, että se on jotain ihan muuta? Ja nimenomaan avartamisen idea ei niinkään vain kuvitella jotain villejä tulevaisuusvisioita, vaan nimenomaan käyttää sitä tulevaisuutta siihen, että me voidaan ymmärtää tätä nykyhetkeä toisin ja myöskin kasvattaa sitä meidän kykyä innovoida nykyhetkessä lisää, eli nimenomaan avata niitä uusia mahdollisuuksia ajatella ja toimia toisin tässä hetkessä ja sitä kautta myöskin rakentaa jotain kokonaan toisenlaisia tulevaisuuksia. Mutta niin kuin mä itse sanoin, niin mä oon toiminut tässä viime vuodet tässä kasvatuksen ja koulutuksen kentällä ja ehkä pätee sitten myöskin tähän keskusteluun, mitä tässä käydään, että mikä niin kuin museoiden rooli voisi olla tässä vaihtoehtoisten tulevaisuuksien kuvittelemisessa, niin ehkä sellainen muistutus myös siitä, miten se itse asiassa se, että miten me aikuiset suhtaudutaan tulevaisuuteen, vaikuttaa sitten myöskin niiden lasten tai nuorten kykyyn kuvitella sitä tulevaisuutta. Ja jos me ajatellaan nyt tätä asiaa tämän kasvatuksen kautta, niin voidaan ajatella, että meillä yhteiskunnassa on ehkä kaksi tällaista niin kuin tyypillistä tapaa, miten
kasvatus ikään kuin suuntautuu tulevaisuuteen. Ja ensimmäinen selkeästi ikään kuin yhteiskunnassa vallitseva ajatus on tämä optimointiajatus, mikä nimenomaan viittaa siihen, että on ikään kuin jokin tulevaisuus, josta me voidaan saada jotain tietoa. Ja sitten tässä ajattelussa kasvatuksen ja koulutuksen tärkein tehtävä on nimenomaan toimia ikään kuin tällaisena investointina tulevaisuuden osaavaan työvoimaan, jolloin siitä sit seuraa se ajatus, että mitä tarkemmin me tiedetään se, että minkälainen se työn tulevaisuus on, niin sitä paremmin voidaan sitten nuorille ja lapsille opettaa niitä siellä tulevaisuudessa tarvittavia taitoja, mutta tämäkin on monessa mielessä ongelmallinen, ehkä ennen kaikkea sen takia, että jotta tämä ajatus olisi ylipäätään mielekäs tällainen optimointiajattelu, niin se perustuisi nimenomaan siihen, että tämä meidän ikään kuin ulkoinen toimintaympäristö olisi vakaa ja sitä kautta tämä meidän tulevaisuustieto olisi jotenkin tarkkaa, mutta jos me nyt katsotaan tätä maailmaa meidän ympärillä, niin oikeastaan voidaan sanoa, että, tai väittää, että se on kaikkea muuta kuin vakaa, vaan sitä nimenomaan määrittää kiihtyvä muutos ja tämmöinen jatkuva murros. Mutta sitten jos me ajatellaan ikään kuin vaihtoehtoa tällä optimoinnille, niin yksi sellainen tapa tai vaihtoehto, joka tässä yhteiskunnassa selvästi on niin kuin tunnistettavissa, joka ehkä kuvaa tällaista perinteistä kestävyyskasvatusta, on nimenomaan tällainen tulevaisuuksien valloittaminen. Eli nimenomaan siinä ajatuksena on se, että otetaan ikään kuin tämä nykyinen kestämätön huono tulevaisuus ja esimerkiksi jotenkin niin kuin korvataan se jollain ikään kuin paremmalla kestävällä tulevaisuudella ja me nimenomaan tätä kautta ikään kuin vallataan se tulevaisuus niiden nuorten puolesta ja tässä ajattelussa nimenomaan kasvatuksen ja koulutus on ikään kuin tämmöinen instrumentti, jolla sitten tämä ennalta määrätty toivottu tulevaisuus voidaan tehdä todeksi, mutta tähänkin liittyy monia ongelmia ja niistä muutama sana, että miksi itse asiassa tämä tulevaisuuksien valtaaminenkaan ei välttämättä ole ehkä niin kuin hyvä tai riittävä tapa tässä historiallisessa murroksessa toimia, tai ainakin olisi kiinnostava pohtia, että onko sille jonkinlaisia vaihtoehtoja. Ja ehkä se ensimmäinen niin kuin kritiikki, mikä tulevaisuuksien valtaamiseen liittyy, on nimenomaan se, että silloinkin tämän kasvatuksen ja koulutuksen järjestelmä on nimenomaan ikään kuin toteuttaa tai tehdä todeksi näitä tämän jo tämän niin kuin nykyisen vallitsevan järjestelmän sisältä kumpuavien ja ennalta määrättyjen tavoitteiden ja ihanteiden tavoitteleminen, ei niinkään niiden kumoaminen tai uudistaminen, jonka voisi väittää olevan aika välttämätöntä tässä ekologisen kriisin tilanteessa. Ja sitten jos ajatellaan niitä lapsia ja nuoria, niin nimenomaan tässä tulevaisuuksien valtaamisessa näiden niin kuin tulevien sukupolvien rooliksi jää nimenomaan näiden meidän aikuisten, eli aiempien sukupolvien jo valmiiksi kuvittelevien ja määrittelevien tulevaisuuksien toteuttaminen. Ja vastaavasti silloin seurauksena on nimenomaan se, että tämä inhimillisen tulevaisuuskuvittelun koko potentiaali, joka niissä lapsissa ja nuorissa on, jää hyödyntämättä. Ja sen takia mä haluankin päättää mun esityksen ehkä tällaiseen jonkin erilaiseen tai vähän uudenlaiseen avaukseen, että miten meidän ehkä pitäisi suhtautua siihen tulevaisuuteen. Ja nimenomaan nyt kysyn itse, mitä jos? Eli mitä jos me aikuiset tai kasvattajat jätettäisikin se tulevaisuus avoimeksi näille tuleville sukupolville? Ja nimenomaan, mitä jos meidän tehtävänä olisi mahdollistaa heille tällainen radikaalisti uudenlaisten tai toisenlaisten tulevaisuuksien kuvittelu ja luominen tässä hetkessä. Kiitos. Se oli minun puheenvuoroni. Kiitos Otto Tähkäpää. Ja nyt nämä kaksi edellistä puheenvuoroa onkin hyvin valottanut tämän kestävyyskriisin yhteiskunnan kaikkia osa-alueita läpileikkaavia ongelmia ja mahdollisia ratkaisuja. Seuraava puheenvuoro pureutuu museoalan arkeen asti. Meillä on tulossa Sitran kiertotalousasiantuntija Lotta Toivonen kertomaan digitaalisten palveluiden kestävän kehityksen tai digitaalisista palveluista kestävän kehityksen näkökulmasta. Tervetuloa Lotta Toivonen. Kiitoksia. No niin, eli olen tosiaan Lotta Toivonen ja toimin tuolla Sitralla tällaisessa kiertotaloustiimissä ja meidän tavoitteena on edistää reilua ja kilpailukykyistä kiertotaloutta. Ja sitten yhtenä osana sitä, niin me ollaan myös alettu selvittää tätä digitalisaation ympäristövaikutuksia, eli niitä mitä haasteita ja hyötyjä siihen liittyy ja myös, että mikä on se iso kuva. Ja tosiaan tänään mun aiheena on digitaaliset palvelut kestävän kehityksen näkökulmasta. Ja mä pääasiassa käsittelen ekologista kestävyyttä, eli sitä, että miten digitalisaatio on sopusoinnussa maapallon kantokyvyn rajoissa, ja sitten myös taloudellista kestävyyttä, eli miten nämä digitaaliset palvelut tulisi rakentaa sillä lailla, että ne on sopusoinnussa sitten, eli kuluttaa mahdollisimman vähän energiaa ja luonnonvaroja.
ja sitten sivua myös osittain tätä sosiaalista ja kulttuurista kestävyyttä. Ensin jokunen sana Sitrasta, eli Sitra perustettiin vuonna 1967, ja se oli eduskunnan lahja 50-vuotiaalle Suomelle, ja sen tehtäväksi annettiin tällainen kestävän, tai Suomen rakentaminen tulevaisuuteen. Ja Sitra on riippumaton tulevaisuustalo, ja tänä päivänä tällainen think and do tank, eli me tehdään paljon, niin kuin me ollaan herättelijä ja ennakoija, mutta me myös tehdään paljon kokeiluja ja rahoitetaan hankkeita. Ja meidän visiota ohjaa meidän Suomi, joka menestyy kestävän jälleenrakentamisen edelläkävijänä, ja meidän toimintaa rahoitetaan peruspääoman ja sijoitusten tuotoilla. Mä ajattelin aluksi lähteä vähän käymään läpi tätä yhteiskunnallisen muutoksen kehää, jota tässä kyllä on jo tänään käytykin. Eli voisi sanoa, että lähes kaikki ennakointia harjoittavat tahot, kuten Sitra, niin on sitä mieltä tällä hetkellä, että yhteiskunnalliselle muutokselle on iso tarve. Ja tälle muutostarpeelle on tosiaan monia syitä, eli näitä viheliäisiä ongelmia, mutta keskeisin niistä on ekologisen jälleenrakentamisen kiireellisyys. Ja tätä korostetaan myös Sitran megatrendijulkaisussa tässä uusimmassa tämän vuoden megatrendijulkaisussa. Meillä on siis kiire muuttaa meidän koko kulttuuria ja toimintatapoja, jotta tämä ekologinen kestävyyskriisi saadaan ratkaistua. Ja kiireelle ehkä kaikkein suurin syy on tämä ilmastonmuutos, mutta niin kuin mainittiin jo aiemmin, niin yhä enenemässä määrin myös tämä luonnon monimuotoisuuteen liittyvät kysymykset, eli biodiversiteetti. Ja tosiaan niiden ratkaisemiseen me tarvitaan yhteiskunnallista muutosta. Kyse ei missään tapauksessa ole teknologisesta muutoksesta, vaikka tänään digitalisaatiosta puhunkin, vaan kyllä me tarvitaan ihan kokonaisvaltaista ratkaisua, joka vaikuttaa meidän kaikkien tekemiseen ja arkeen. Ensimmäisenä meidän on kuitenkin hyvä tiedostaa, että tätä yhteiskunnallista muutosta tapahtuu useilla taholla. Ja nämä tasot on näistä, voisi lähteä tuolta sisimpään, eli on tällainen käytännönläheisin taso, eli tämä käyttäytymisen ja teknologian taso. Sitten tässä keskimmäisellä tasolla on tällainen poliittisten järjestelmien ja rakenteiden taso. Ja sitten uloimpana on uskomusten, arvojen, ihanteiden, maailmankuvien ja paradigmojen taso. Ja nämä muutokset täällä ulommalla kehällä on kaikkein niin kuin tällaisia vaikuttavimpia, koska ne vaikuttaa myös näihin sisempiin kehiin. Ja Sitran projekteissa on usein oltu näillä kahdella sisemmällä kehällä, ja mä nyt tästä otan joitakin esimerkkejä. Eli tähän hiilineutraali kiertotalousteema, mikä on yksi Sitran teemoista, niin siellä kestävä arki pureutuu tähän käyttäytymisen muutokseen, eli siihen, miten me saadaan ihmisiä tekemään enemmän arjen tekoja. Sitten meillä on kiertotalous sekä ilmastoratkaisut, joka Sitrassa jatkossa tulee myös sisällyttämään biodiversiteettiratkaisut, ja siellä sitten muutosta halutaan tässä talousjärjestelmissä ja yhteiskunnan rakenteissa. Sitten digitalisaation liittyen meillä on tällainen reilu datatalous, jossa tavoitteena on rakentaa pohjaa sille, miten tätä datavetoista liiketoimintaa rakennetaan reilusti. Ja sitten uusimpana meillä on tällainen Sivistys Plus, tavoitteena on päivittää sivistyksen tarina vastaamaan näihin nykyajan haasteisiin. Ja kestävän kehityksen näkökulmasta mun mielestä tämä Sivistys Plus on hyvin mielenkiintoinen, koska tällaisen plussatun sivistyksen voidaan nähdä uudistavan tätä hyvinvointiyhteiskuntaa ja parantaa ja auttaa just näiden viheliäisten ongelmien ratkaisussa. Ja oikeastaan hyvä kysymys tai tällainen keskustelun aihe voisi olla myös se, että pitääkö ja tuleeko tulevaisuuden sivistyksen sisältää tämä ymmärrys näistä ekologista reunaehdoista ja myös siitä, että mikä merkitys näillä eettisesti vaikuttavilla teoilla sitten on. Ja tosiaan ekologisella jälleenrakennuksella on kiire, ja sen kiireellisyys näkyy esimerkiksi näistä kahdesta kuvasta tässä. Eli vasemmalla puolella on kuva näistä kasvihuonekaasupäästöistä, ja tänä päivänä me ollaan tuossa merkitty, missä ollaan. Ja meidän tavoite pitäisi olla tämän ilmastokriisin ratkaisu, että me 2050 saadaan nämä päästöt nollaan. Eli me nähdään, että se muutos, mikä pitää tapahtua, niin on hyvin voimakas. Ja tosiaan tavoitteena on, että me päästään tähän nollapäästöihin 2050, että me saataisiin rajoitettua tämä ilmaston lämpeneminen tuohon 1,5 asteeseen tai 1,5–2 asteeseen, mikä on nähty kriittisenä rajana. Ja sitten oikealla puolella on kuvaaja, missä on eri maiden ylikulutuspäiviä viime vuodelta. Ja tämä
Ylikulutuspäivän ajatus on hahmottaa ja niin kuin havainnollistaa sitä, että miten niin kuin vuoden aikana kulutetut luonnonvarat, miten ne uusiutuu ja miten ne päästöt saadaan niin kuin kompensoitua. Eli mitkä on ne resurssit, mitä me voidaan vuoden aikana käyttää. Ja Suomi sijoittuu tuossa kymmenenneksi, eli Suomen osuus näistä maapallon luonnonvaroista vuoden aikana, niin viime vuonna oli käytetty jo huhtikuun 6. päivä. Ja maailman ylikulutuspäivä tänä vuonna, eli milloin maailma oli ylittänyt tämän yhden maapallon resurssit, niin oli 22. päivä elokuuta. Mä mainitsin tuossa Sitran mekotrendit ja tosiaan se, että meillä on niinku kuvattu näitä vaikuttavia tekijöitä ja keskellä siinä on tämä ekologisen jälleenrakennuksen kiire. Mutta nyt tänään, kun mä puhun digitalisaatiosta, niin halusin ottaa myös tällaisen vaikuttavan tekijän, kun että teknologia sulautuu kaikkeen. Ja siihen liittyviä megatrendejä on mainittu meillä 5, eli teknologia muuttaa toimintatapoja, tekoälysovellukset läpäisee yhteiskunnan, ohjelmoidut organismit yleistyy tuotannossa, uusiutuva energia halpenee ja teknologian ymmärrys korostuu. Näihin megatrendeihin liittyy kuitenkin myös jännitteitä ja tässä on listattuna 3. Eli esimerkiksi se, että tekoälyn yleistyessä korostuu myös siihen liittyvät eettiset ja geopoliittiset kysymykset. Eli kuka hallinnoi dataa, mikä on välttämätöntä algoritmien toiminnalle, kuka omistaa algoritmit, kuka omistaa tämän infrastruktuurin. Entä sitten, että missä määrin tämä teknologinen kehitys ja soveltaminen lisää eriarvoisuutta? Tai että milloin teknologia auttaa tässä ekologisessa jälleenrakennuksessa ja milloin se taas niin kuin esimerkiksi kasvavan energiankulutuksen kautta voi toimiakin meille uhkana. Ja tämän takia on niin kuin keskeistä ymmärtää se, että digitalisaatiolla on ympäristön suhteen kahdenlainen rooli. Eli se tarjoaa meille ratkaisuja, joilla voi olla joko suoria tai epäsuoria ympäristöhyötyjä. Ja esimerkiksi teollisuudessa, rakentamisessa, energiatuotannossa on paljon tällaisia ratkaisuja, jotka esimerkiksi auttaa päästövähennyksen kanssa. Sitten nyt korona-aikana me ollaan nähty, miten digitaaliset palvelut ja etätyö auttaa liikenteen päästöjen vähentämisessä. Ja tietysti on monia muitakin hyötyjä. Mutta sitten ennen kaikkea meidän pitää ymmärtää, että tämä lisääntynyt käyttö kasvattaa tätä energiaa ja materiaalien kulutusta. Eli toisin sanoen data tai digitalisaatio ei ole aineetonta, vaikka se meille usein sellaisena näyttäytyy, vaan se siinä kuluu monessa osassa energiaa, eli laitteissa, verkoissa, datakeskuksissa ja myös sitten laitteiden valmistaminen kuluttaa energiaa ja luonnonvaroja. Eli tämä ymmärrys on tärkeä nyt, kun me pohditaan näitä hyviä ja huonoja puolia. No mitä tämä digitaalisuus sitten voi tarkoittaa kulttuuriperintö- ja museoalalla, niin kyllä se toimii pitkälti myös mahdollistajana. Eli nämä digitaaliset palvelut esimerkiksi mahdollistaa sen, että nämä aineistot on aiempaa helpommin kaikkien saatavilla. Niitä pystytään räätälöimään yhä yksilöllisemmiksi ja eri kohderyhmien tarkoitukseen. Sitten digitalisaatio esimerkiksi auttaa tällaisten aineistojen säilymisessä ja niiden esimerkiksi historiallisten aineistojen yhteen kokoamisessa. Ja sitten myös digitalisaatio parantaa alan yhteistyötä ja osallisuutta, koulutusta, tutkimusta. Ja mun mielestäni tärkeää on myös se, että tämä ala niin edistää myös ympäristökasvatusta ja parantaa luonto- ja ympäristösuhdetta. Eli digitaalisuuden kautta tämä kulttuuriperintö ja museoalalle niin syntyy näitä ympäristöhyötyjä, muun muassa sitä kautta, että palvelut on helpommin kaikkien saatavilla maantieteellisestä sijainnista huolimatta. Ja tätä kautta se esimerkiksi vähentää päästöjä. Ja sitten tosiaan niin digitalisaatio voi auttaa tekemään yhä hienompia ja vaikuttavampia materiaaleja esimerkiksi ympäristökasvatuksen tarpeisiin. No noin, sosiaalisen kestävyyden näkökulmasta sitten taas se voi toimia, sillä voi olla kahden rooli, että se voi mahdollistaa justiin sen, että pääsy eri puolilta maata tai maailmaa näihin aineistoihin on helpompaa, mutta sitten taas toisaalta pitää muistaa, että kaikilla ihmisillä ei välttämättä ole pääsyä verkkoon tai osaamista näiden digipalveluiden käyttöön, eli se voi myös toimia omalla tavallaan eriarvostavana. No, jos mennään kysymykseen, että onko digitalisaatio uhka, niin tähän on tällä hetkellä vaikea vastata. Eli mitä me tiedetään sitten siitä, että minkälaista energiankulutusta tai hiilidioksidipäästö tai materiaankulutusta se aiheuttaa. Eli
Ja ICT-sektorin energiankulutuksesta on aika ristiriitaista tietoa. Eli osa tutkimusta sanoo, että energiankulutus kasvaa valtavasti. Ja sitten taas osa sanoo, että se on maltillisempaa. Ja usein nämä maltillisemman puolen arviot on sitten alan omia tuottamia. Mutta yleisesti voidaan vetää yhteen, että ICT-sektori eri arvioiden mukaan kuluttaa sellaisen 4-10% maailman sähköenergiasta ja tuottaa 1,5-5% kasvihuonekaasupäästöistä. Ja tämä suurin kasvu tapahtuu tällä hetkellä palvelinkeskuksissa, mutta toki myös tietoverkoilla ja etenkin mobiiliverkoilla on sitten merkitystä tähän. Arvioiden mukaan tämä sähkönkulutuksen osuus siis tästä koko sähkönkulutuksesta tulee niin Suomessa kuin maailmassa sitten kasvamaan. Ja sen takia, koska tätä ristiriitaista tietoa on, niin me tarvitaan tästä kyllä lisää tietoja, etenkin sellaista saatavilla olevaa dataa, minkä perusteella näitä arvioita sitten tehdään. Materiaalin kulutuksen osalta voidaan todeta, että sähkö- ja elektroniikkajäte on tällä hetkellä nopeiten kasvava jätelaji maailmassa. Ja se kasvaa sen vuoksi, että me tarvitaan koko ajan lisää laitteita, joilla on entistä lyhempi tai hyvin lyhyt elinkaari. Ja keskimäärin tällä hetkellä elektroniikkajätteen määrä vuodessa kasvaa sellaisen 7%. Tämä jätteen määrä maailmassa tällä hetkellä löysin arvioita, niin voi arvioida, että sitä voi ajatella, että se on 5000 Eiffeltornin verran materiaalia, mitä vuodessa syntyy, eli aikamoinen määrä. Ja globaalisti me pystytään kierrättämään vain 17%, ja tähän haasteita tuo se, että paljon on laitteita, jotka ei päädy kierrätysjärjestelmään, mutta myös se, että etenkin näissä älylaitteissa on hyvin pienet määrät sitten arvokkaita metalleja, joiden talteenotto ei tällä hetkellä taloudellisesti kannattavaa. Näiden asioiden eteen tehdään paljon, ja etenkin EU:ssa esimerkiksi tämän kiertotalouden ja tällaisen materiaalin kierron osalta tehdään paljon, eli toivotaan, että niitä ratkaisuja tässä lähivuosina löytyy. No, sekä kuluttaja että teollisuus käyttää yhä enemmän näitä digitaalisia palveluita, mikä tarkoittaa sitä, että yhä enemmän dataa kuluu ja sitä kautta myös energiaa. Suomalaisten datan käyttö kasvaa voimakkaasti ja etenkin sitten mobiilidatan määrä. Ja tässä keskellä kuvaajassa nähdäänkin, että miten se on vuoden 2013 jälkeen kasvanut merkittävästi. Ja Suomi on siis mobiilidatassa maailman ykkönen ja se perustuu siihen pitkälti, että me ollaan harvoja maita, joissa on tällainen rajattoman datansiirron mahdollistavat liittymät. Tällä hetkellä suurin osa dataliikenteen kasvusta tulee älypuhelimista ja niiden käytöstä, eli videokuvan siirtämisestä yhä isommalla resoluutiolla. Ja globaalista internetliikenteestä voidaan sanoa tällä hetkellä, että kuluttajien osuus siitä on noin 80%. Eli se jäljelle jäävä 20 on sitten muuta. Ja globaalista internetliikenteestä vajaa 80% on erilaisten videoiden lataamista ja lähettämistä. Mutta on tärkeää huomata, että tai oikeastaan sanotaan vielä tähän, että nyt kun globaalista on videoita, niin oikeastaan seuraavaksi suurimpana on nämä web-palvelut, eli tällaiset tietopalvelut ja uutissivustot, joka on tällaista perinteistä nettiselaamista. Ja siinä kannattaa huomioida, että vaikka tämä informaatiomäärä täällä internetissä ei ole merkittävästi kasvanut, niin nämä esimerkiksi sivustojen, nettisivujen sisällöt ja ne mainokset on kasvattanut sitten tätä datamäärää. Ja haasteellista ja kuvaavaa ehkä tämän digitaalisten palveluiden ympäristövaikutuksen hiilijalanjäljen arvioinnista on se, että nämä toimitusketjut levittyy ympäri maailmaa. Ja tässä kuvassa nähdään isojen IT-jättien datakeskuksia ja huomataan, että ainoastaan Googlen datakeskus on Suomessa. Ja suomalaiset kuitenkin kuluttaa paljon näitä ulkomaalaisia palveluita, joten se tarkoittaa myös sitä, että meidän energiankulutusta ja dataa käsitellään yhä enemmän ulkomailla ja se energiankulutuskin syntyy siellä. Eli me ulkoistetaan tosi paljon tällä hetkellä tätä meidän ympäristövaikutuksia ja tämä on kyllä aihe, mistä tarvii lisää tietoa. Ja ehkä haluan vielä tuoda sen, että miten kuvaavaa tämän laskennan vaikeudesta on se, että ehkä antaa tämä, että tällaisen Matti Pärssisen Aalto-yliopistolla tehdyn väitöskirjan mukaan, niin verkkovideon tunnin katselu hiilidioksidipäästö on 15 gramman ja 620 gramman välillä hiilidioksidia. Eli tässä ei niin kuin kannata näihin lukuihin kiinnittää, vaan tähän isoon vaihteluväliin huomiota. Eli tässä on tosi iso
haitari. Ja tämä pienempi luku vastaa niin kuin kilometrien ajelua linja-autolla ja taas sitten isompi ehkä niin kuin köröttelyä Helsingistä tuonne Nurmijärvelle. Ja tämä arvio, mikä tässä on, niin koskee teräväpiirtotekniikkaa, eli tulevaisuudessa, kun käytetään yhä terävämpää kuvaa, niin se voi jopa kymmenkertaistua se datan määrä. Ja näissä luvuissa ei ole otettu huomioon myöskään sitä, mitä nämä laitteiden valmistus, mitä televisiot ja laitteet niin kuluttaa. Mutta yhteenvetona haluaisin sanoa sen, että eli tällä hetkellä valitettavasti suomalaisen kuluttajan datan energiankulutusta ja hiilijalanjälkeä on vaikea arvioida. Ja toivotaan, että tähän nyt, että tässä on kyllä herätty tähän aiheeseen, eli varmasti tästä tietoa jatkossa tulee enemmän. Loppuun mä ajattelin tuoda esille niitä keinoja, mitä sitten tämä kulttuuriperintö- ja museoala voi sitten tehdä näiden digitaalisten palveluiden kestävyyden eteen. Eli toivottavasti on sanomattakin selvää, että kaikkea ei voida mitata ympäristöhyödyillä, mutta toki niin kuin kestävän kehityksen näkökulmia huomioon ottaen, niin meidän pitää ottaa näissä suunnittelussa huomioon se, että niiden käyttö on mahdollisimman ympäristöystävällistä. Ja oikeastaan voisin sanoa se, että keskeisin vaihe on tämä suunnitteluvaihe. Eli ensinnäkin kannattaa miettiä, että miksi, mitä lisäarvoa se digitalisaatio tuo, koska sen ei pidä olla itseisarvo. Eli mikä on se digitalisaation tuoma etu suhteessa analogiseen. Ja sitten ohjelmistokehityksen tai täällä ohjelmistopuolella ja digitaalisten palveluiden suunnittelussa niin on ollut huomattavaa, että tämä energiatehokkuus tai energiankulutus ei ole ollut tähän mennessä kriteeri, eli sitä on aina monet muut kriteerit. Eli esimerkiksi ohjelmistokehityksen energiankulutuksen tulisikin jatkossa olla yksi keskeinen kriteeri, kun me näitä palveluita suunnitellaan. Ja viime aikoina on puhuttu paljon tästä koodin energiatehokkuudesta, että se on noussut ainakin tuolla työryhmissä esille, eli että miten tehdä tällaista energiatehokasta koodia ja miten esimerkiksi, kun valitaan toimittajia, niin tämä voitaisiin laittaa sinne kriteeriksi. Ja sitten tietysti yksi, mikä on tässä videoiden osalla tullut jo sanottua, niin mikä on näiden tarjottavien palveluiden dataintensiivisyys. Eli mitä enemmän dataa me kulutetaan, niin sitä enemmän myös energiaa. Ja ehkä niin kuin huonoin tilanne voi olla silloin, kun niin kuin energiankulutuksen kannalta, kun me käytetään ja katsotaan video isolla resoluutiolta mobiiliverkon yli. Ja tehokkaimpia korjauskeinoja tähän on just se, että mietitään niiden palveluiden dataintensiivisyyttä, mutta myös sitten esimerkiksi sitä, että miten tarkkaa kuvaa meidän tarvii saada ja voidaanko me ehkä suosia vaikkapa kiinteätä verkkoa mobiiliverkon sijaan, koska esimerkiksi valokuitu on huomattavasti energia vähemmän kuluttava kuin mobiiliverkko. Ja sitten vielä muita keinoja, millä sit voi vaikuttaa, on se, että ympäristökriteerit on hyvä ottaa mukaan palvelutoimittajien ja alihankkijoiden, kuin myös näiden laitteiden sitten hankintakriteereihin. Eli myös se niin kuin tiedostaa, että missä nämä palvelut tuotetaan ja millä tuotettua energiaa sitten nämä palveluntuottajat käyttää. Suomessa tämä energiankulutus on suhteellisen vähäpäästöistä, mutta se ei ole kaikkialla sama. Sitten kannattaa suosia myös pitkäaikaisia, huolettavia, korjattavia laitteita ja toimittaa ne luonnollisesti sitten asianmukaisen kierrätyspisteeseen. Ja Suomessahan meillä tämä kierrätysjärjestelmä on kyllä niin kuin maailman mittapuulla parasta. Ja sitten aina haluan muistuttaa, että kannattaa panostaa viestintään, eli se, miten tämä kestävä kehitys on otettu näiden digitaalisten palveluiden suunnittelussa ja tuottamisessa huomioon. Ja myös sitten, jos on keinoja sille käyttäjälle kertoa, että miten hän voi käyttää näitä palveluita kestävämmin, niin aina sen tiedon jakaminen on hyvä. Näin, kiitoksia. Kiitoksia Lotta Toivonen. Ja nyt meillä olisi reilu 20 minuuttia aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Tuletteko muutkin puhujat tänne näille keltaisille keikkuville tuoleille? Eli nyt voi yleisöstäkin laittaa kysymyksiä sinne ruudulle ja nostetaan niitä sieltä sitä mukaan, kun ehditään ja niin monta kuin keretään. Mä otan tässä pienen varaslähdön. Mulla on pari kysymystä ja nämä on teille kaikille. Ja mä toivon aika tiiviitä vastauksia, että ehditään sitten niitä yleisökysymyksiäkin ottaa. Tämä kulunut vuosi on vaatinut museoalalta aika nopeata reagointia muuttuviin ohjeistuksiin ja
määräyksiin liittyen tähän koronatilanteeseen. Mikä teidän mielestä on suurin semmoinen tulevaisuudessa siintävä muutos ja miten museot vois mahdollisesti varautua siihen ennalta? Haluuko vaikka Otto aloittaa? Nyt oli kyllä vaikea kysymys, on niin paljon erilaisia vaihtoehtoja. No ehkä se mikä mun mielestä niin kuin korona on niin kuin tehnyt näkyväksi ehkä niin kuin aika äärimmäiselläkin tavalla on vähän se, mihin omassa puheenvuorossakin viittasin, eli ylipäätään tällaisen epävarmuuden ja niin kuin epäennustettavuuden ikään kuin kasvu tässä maailmassa, eli niin kuin moni niin kuin kehityskulku viittaa siihen, että nyt ylipäätään ollaan siirrytty sellaiseen maailmaan, jossa tämä epävarmuus, kasvava epävarmuus ja nopeatkin muutokset on ikään kuin pysyvä olotila, eli tietysti niin kuin korona on ikään kuin oma juttunsa ja näin, mutta et ehkä niin kuin se, mihin tavallaan nyt pitäisi ylipäätään niin kuin valmistautua tai varautua on, että tämä niin kuin murros ja muutos ja epävarmuus tulee jatkumaan, että se on tietyllä tavalla niin kuin pysyvä olotila tässä meidän niin kuin toimintaympäristössä, eli ei ole niin, että on joku murros ja muutosaika, jonka jälkeen tulee uusi jotenkin sen tasainen vakaa aika, vaan enemminkin ehkä niin, että erilainen tällainen epävarmuus ja muutos tulee olemaan läsnä tässä meidän elämässä myös jatkossa, toivottavasti ei koronan muodossa, mutta että varmaan on, että sieltä tulee uusia yllätyksiä ja epävarmuuksia. Tämmöinen epävarmuuteen tottuminen. Epävarmuuteen tottuminen, ja sopeutuminen, kyllä. Mitäs mieltä Riikka Paloniemi? Kiitos. Mä mietin tuota samaa epävarmuuksien lisääntymistä, kun mä mietin tätä vastausta tähän kysymykseen kotona. Ja se on musta niinku ehdottoman tärkeä asia, se on tässä ytimessä. Mutta sitten mitä mä mietin sen jälkeen, kun sä sanoit tämän epävarmuudet, niin tavallaan sen toinen puoli on se, että meidän täytyy silti pysyä toimintakykyisenä. Et vaikka meillä on isoja epävarmuuksia nyt ja tulevaisuudessa, sekä lähitulevaisuudessa että pitkän aikavälin tulevaisuudessa, niin meidän pitää säilyttää sellainen kyky tehdä viisaita ratkaisuja, tehdä reiluja ratkaisuja, oikeudenmukaisesti mukaisia hyviä päätöksiä ja toimii niiden mukaan. Tämän epävarmuuden lisääntymisen ja silti tavallaan sen velvollisuuden ja vastuun tehdä hyvää niin kuin liitto on tavallaan tässä läsnä. Ja sitten mä ajattelin tavallaan, että siihen liittyy sellainen, mikä musta korona-aikanakin on näistä kaikista rajoituksista välinpitämisestä huolimatta tai sen vuoksi ehkä tullut, niin tänne uusi yhteisöllisyyden iso kaipuu, että me halutaan olla yhdessä, me halutaan tehdä hyvää ja sitten sellainen, mitä tuolla niin kestävyyspaneelityyppisesti kestävän kehityksen keskustelussa on puhuttu, että ketään ei pidä jättää sivun tai pois, että pitää ottaa mukaan, niin ne on musta tosi tärkeitä niin kuin vastavoimia tälle niin kuin epävarmuuden ajalle, koska vaan siinä meidän pitää niin kuin hoitaa yhdessä se homma jotenkin. No mun täytyy kompata kyllä aiempia puhujia kanssa, että mun mielestä se epävarmuus, mikä tulee sitten niin kuin ehkä tästä tulevaisuudesta, että mitä niin kuin ympäristökriisi aiheuttaa tai mitä koronakriisi aiheuttaa ja justiin nämä, että miten siihen vastataan. Ja kyllä mä näen, niin kuin, että esimerkiksi tämä just digitalisaatio on siinä ratkaisijana ja auttaa. Ja ehkä tuossa huomasin kommenteista, että niin kuin tämäkin lähetetään webinaarina, niin kyllä silti kannattaa huomioida se, että me tarvitaan lisää tietoa, mutta siitä, että kaikki matkustaisi vaikka paikalle, niin uskon, että tässä on huomattavasti ekologisempi ratkaisu. Mutta digitalisaation avulla me niin kuin voidaan tuoda niin kuin paljon hyvää, mutta tosiaan suunnitellaan ne järkevästi. Ja sitten sitä kautta me voidaan just tätä yhteisöllisyyttä ja sitten myös sitä, että miten nämä niin kuin kaikki museoiden aineistot ja kaikki saadaan niin kuin oikeasti aiempaa laajemmalle yleisölle. Että kyllä mä näen niin kuin siinä sen muutoksen tähän, että sitten voidaan vastata siihen epävarmuuteen ja niin kuin museoala pystyy paljon tuomaan tähän epävarmuuteen tällaista historiatietoa, joka inspiroi sitten eteenpäin. Oliko sulla vielä? Joo, mulla oli ehkä lyhyesti vähän niin kuin komppailen edellisiä puheenvuoroja ja ehkä just haluan tuoda vielä esiin se, että se epävarmuus ei tarkoita sitä, että meidän tarvitsisi jotenkin lamaantua sen edellä, vaan ehkä just muuttaa sitä meidän suhtautumista siihen tulevaisuuteen. Ehkä vähän pois siitä optimointiajattelusta, mihin mä viittasin, että meillä on joku tietty tulevaisuus, että me jotenkin optimoidaan meidän varautuminen siihen, koska sitä epävarmuutta on niin paljon, vaan nimenomaan ehkä korostuu juuri se niin kuin proaktiivinen tulevaisuuden tekeminen, on se sitten niin kuin ala mikä tahansa, eli kuitenkin voidaan niin kuin nimenomaan toimia vaikka sen hyvän ja kestävän tulevaisuuden puolesta, mutta ei niinkään niin kuin just kapea-alaisesti optimoida ikään kuin jotain yhtä polkua tai niin kuin päämäärää kohti.
Ja siihen liittyy se museoiden iso vahvuus, minkä Lotta ehkä just sanoi, että me niin katsomalla taaksepäin me nähdään myöskin, että kuinka kriiseistä on päästy aikaisemmin yli. Että ei tämä elämän historian eka vaihe, kun on iso murros tai tapahtuu isoja muutoksia. On ollut paljon isoja asioita, joissa on ollut vaikeuksia, joista on päästy eteenpäin. Ja sen tavallaan se optimismin tai se luottamuksen lisääntyminen siihen, että vaikka tämä meidän tilanne on niin kuin erilainen kuin mihin me ollaan totuttu, niin silti ennenkin on ollut sellaisia, ja niistä voidaan löytää hyviä pääsyjä ulos. Ja tästä päästäänkin jo tuohon mun toiseen kysymykseen, minkä vielä haluaisin teille esittää. Mikä voisi olla museoiden rooli, tai mikä on teidän mielestä museoiden vahvuus tämän kestävän tulevaisuuden mahdollistajana tai rakentajana, ja just tällaisen tulevaisuuteen luottavan tavallaan näköalan tai horisontin luojina. Haluaisiko Lotta aloittaa? No joo, tässä tuli just hyvin tämä, että miten niin kuin, että se tuo hyvin esille se, että miten näistä aiemmista kriiseistä on selvitty. Eli niitä tosiaan on ollut. Ja mun mielestä niin kuin, just se, että museot pystyy tarjoamaan tätä aineistoa ja muokkaamaan sitä sillä tavalla, että se niin kuin auttaa toivottavasti ja inspiroi ihmisiä siihen, että opitaan siitä ehkä jotain tapoja, voidaan tavallaan vähän palatakin ehkä menneeseen joissain asioissa, että opitaan mitkä asiat siellä on ollut sellaisia hyviä, joita ehkä kannattaisi miettiä tänä päivänä. Mutta sitten myös ymmärretään sitä kehitystä ja sitä kautta niin kuin pystytään niin kuin, kehittämään niitä uusia ratkaisuja, ehkä nykypäivästä jotain muuta, mitä se sitten onkaan. Onko Riikalla? No varmaan se, just noin, ja sitten me voidaan oppia kuvittelemaan niitä mahdollisia tulevaisuuksia myös tavallaan. Se, niin kun nähdään niitä hyviä mahdollisia maailmoja, joita me halutaan tehdä, ja siihen se tavallaan se peili ja se niin kun peilaamisen rohkeus, tavallaan se niin kun tietämisellä, taiteella, elämyksellä, tunteilla on niin kun mahdollisuus avartaa sitä meidän tavallaan niin kuin näkemisen ulottuvuuksia, niitä mahdollisia maailmoja, mitkä voi olla sitten hyviä, joita me voidaan tavoitella. Mitäs me tulevaisuuskoulun? No ehkä niin kuin nimenomaan mä mainitsin, että mä oon historian tutkija koulutukseltani, ja usein itse nimenomaan se on mulle niin kuin ehtymätön niin kuin sellainen aarre ja aitta se historia, eli usein kyllä liikun näiden niin kuin ajan ulottuvuuksien välille. Ehkä musta se keskeisin niin kuin mahdollisuus liittyy nimenomaan siihen, että niin kuin mä esityksessä sanoin, että musta tuntuu, että meidän haasteena on juuri se, että me ollaan jääty niin kuin aivan liikaa kiinni siihen, että mitä meillä on, ja siihen osaltaan liittyy mun mielestä se, että miksi me on niin vaikea kuvitella niitä vaihtoehtoisia tulevaisuuksia, on se, että ehkä meiltä puuttuu myös sellainen historian taju siinä mielessä, että me nähdään ikään kuin nämä tässä hetkessä olevat yhteiskunnalliset instituutiot ja rakenteet ja käytännöt ikään kuin jotenkin itsestäänselvinä ja luonnollisena, että asioiden ikään kuin kuuluisi olla näin, jolloin on tosi vaikea kuvitella niille mitään vaihtoehtoja, mutta mun mielestä esimerkiksi juuri niin kuin museoiden tai historian kautta voidaan niin kuin avata näköaloja, että eri aikoina, eri paikoissa asiat on ollut hyvin eri tavoin, ja myöskin ne kehityskulut, jotka ovat johtaneet tähän hetkeen, ovat olleet niin kuin yksi niin kuin monista vaihtoehtoista kehityskuluista, joka on nyt sattunut toteutumaan, mutta siinä ei ole mitään ikään kuin luonnollista tai itsestäänselvää tai tarkoituksellista, että ne asiat on näin. Se on osittain niin kuin hyvinkin sattumanvaraista, ja ehkä niin kuin tämän niin kuin tavallaan dynamiikan ymmärtäminen mun mielestä just avaa sitä niin kuin näköaloja siihen, että menneisyys on myös ollut ikään kuin auki erilaisille vaihtoehtoisille kehityskuluille, ja aivan samalla tavalla niin kuin nykyisyys on avoinna erilaisille vaihtoehtoisille niin kuin kehityskuluille. Ehkä tämän avaaminen on mun mielestä niin kuin se suuri mahdollisuus. Mutta sitten itse asiassa vielä yksi nopea juttu siihen liittyy on myös, että me puhutaan niin paljon muutoksesta, niin ehkä tämän historian ymmärtäminen auttaa myöskin hahmottamaan sitä, että monet asiat myöskin pysyy meillä tai muuttuu hyvin hitaasti, ja ehkä sitä kautta myöskin niin kuin vähentää sitä niin kuin tulevaisuuteen liittyvää jotenkin pelkoa ja ahdistusta, että kaikki asiat ei kuitenkaan muutu. Ja jos me ajatellaan vielä siihen kestävään tulevaisuuteen siirtymistä tai päästöttömään tulevaisuuteen siirtymistä, niin mä väitän, että juuri ne meille kaikkein tärkeimmät ja merkityksellisimmät asiat ovat juuri niitä, jotka tulee säilymään ja jotka ovat hyvin vähäpäästöisiä. Me varmaan halutaan tulevaisuudessakin viettää aikaa meidän perheiden ja läheisten kanssa, ja ihmiset on aina halunnut viettää sitä. Se on esimerkiksi hyvin niin kuin vähäpäästöistä, ja se on niin kuin se aika oleellinen juttu, mikä voi ehkä tuoda myös sellaista lohtua ja niin kuin varmuutta sitten tämän kaiken epävarmuuden keskelle.
Oliko Lotalla siellä? No joo, se on ollut niin kuin hieno huomata tässä, varsinkin kun on vielä valmistautunut tähän, että miten paljon niin kuin täällä kulttuuri- ja museoalalla tehdään jo asioiden eteen. Eli kestävä kehitys on todella siinä ytimessä. Sitten mä haluaisin ehkä nostaa tämän, että me saadaan tätä niin kuin tietoa menneisyydestä, mutta se, että museoalallahan meillähän on niin kuin luonnontieteellistä museoa ja me pystytään vaikuttamaan niin kuin on näitä erilaisia näyttelyitä luontoon, ja joka niin kuin lähentää tätä ihmisten luontosuhdetta, metsäsuhdetta ja erilaisia näitä, niin että miten siihen voidaan sitten niin kuin vaikuttaa. Että siinä on niin kuin iso, ja sillä on taas iso merkitys sitten arvoihin ja sitä kautta niin kuin päivän käytännön tekemisiä. Sitten se liittyy vaan sellaiseen asiaan, että kun se kestävä kehitys on siellä ytimessä ollut pitkään, niin se tuo erilaisia samaistumispintoja myös, että tavallaan niin pystyy tunnistamaan vaikka muiden lajien niin kuin, ja tavallaan eri aikana eläneen ihmisten, ei vaan niin kuin voittajien tai niin kuin, tavallaan se samaistumispinta tavallaan toisenlaiseen olemiseen on varmaan hirmu tärkeä. Ja se auttaa meitä just valitsemaan, että mitä me otetaan tästä mukaan. Että mitkä tavalla on niitä hyviä, jotka on meille niin kuin joukkona hyviä ja niin kuin mulle hyviä ja meille hyviä. Ja sen tavallaan rajapinnan läpikäymistä ja ekologisesti kestäviä ja niin kuin pystyy näkemään tavallaan, että tähän virtaan mä haluan astua. Tämä on todella kiinnostavaa keskustelua ja kiinnostavaa tästä jatkaa, mutta katsotaan, onko meillä yleisökysymyksiä tullut sinne. Joo, täällä on pari kysymystä tullut. Eli Pirjo Hamarilta semmoinen, kun haluaisitteko nähdä museoilta heti jonkun konkreettisen teon, minkälaisen? Tämä on varmaankin kaikille, kuka haluaa. Tuleeko heti jollekin mieleen hyvä idea? No mä heitän ihan sellaisen, että musta olisi mahtavaa nähdä semmoinen näyttely, että niin kuin mä tuossa esityksessä sanoin, niin se meidän käsitys siitä mahdollisesta ja mahdottomasta on tosi rajallinen, ja muista rajoittaa sitä meidän niin kuin ratkaisuhorisonttia tällä hetkellä, mutta jos me nimenomaan katsotaan niin kuin asiaa pitkällä välillä niin kuin taaksepäin, niin me huomataan itse asiassa, että me oikeastaan kaikki meille itsestäänselvät hyvät asiat on alun perin sellaisia, mitä on pidetty mahdottomina, että lentokoneita on pidetty mahdottomina, tietokoneita on pidetty mahdottomina, juna on pidetty mahdottomina, tasa-arvo on pidetty mahdottomina, demokratia on pidetty mahdottomina, niin edelleen. Musta jotenkin mahtava tällainen mahdottomien ja mahdollisten tulevaisuuksien historian näyttely, joka voisi ehkä nimenomaan avata aika radikaalistikin sitä meidän perspektiiviä suhteessa tähän meidän omaan aikaan, että mikä itse asiassa on mahdotonta ja mikä on mahdollista ja mikä me voidaan tehdä mahdolliseksi. Tällainen ajatus mulle tuli tästä nopeasti. Ihan tosi hauska. No, mä olin miettinyt tämän tyyppisiin juttuihin sellaisia, että museot voisi liittyä yhteen sen tyyppisiin toimijoihin kuin vaikka hiilineutraalit kunnat tai luontokunnat tai Sitrallakin varmaan tämän tyyppistä niin kuin avauksia, joihin voi tulla mukaan tekemään hyviä tekoja. Ja niitä voi olla esimerkiksi vaikka aurinkopaneeleiden laittaminen kaikille museoille, varmistaa niitä energiantuotanto sitä kautta. Tehdään sellaisia konkreettisia näyttäviä juttuja, jotka voisi olla osana ehkä just tällaista niin kuin mahdottoman mahdolliseksi tekemistä. Et kyllähän se olikin mahdollista ja se olikin yhtäkkiä aika järkevää. Niin kuin tavallaan olla mukana myös siinä ikään kuin ekologisen murroksen tuottamista siihen omaan toimintaan aika isosti. Mm. Ja just, että se olisi sitten näkyvää yleisölle. Että se olisi näkyvää yleisö näkisi, niin voisi jopa seurata sitä. Ja, joo. Joo, tässä on tosi hyviä ideoita ja mä ehkä mietin sitä, että tosiaan kun sanoin, niin mun mielestä tällä alalla tehdään paljon, että mä ehkä niin kuin tälleen, voi olla tylsästikin sanon, mutta että se, että niitä voisi olla ihan mielenkiintoista ja hyvä jakaa, eli miettiä, että miten nämä toimenpiteet, mitä nyt tällä alalla tehdään, niin miten niitä voitaisiin skaalata sitten muillekin aloille, eli hyödyntää se hyvä työ, mitä täällä tehdään. Kuulostaa hyvältä. Oliko vielä yleisökysymyksiä? Joo, kyllä. Hasse Hyvärinen Luomuksesta kysyy, että puhuuko kukaan tulevaisuustutkijoista elektroniikan rajoittamisessa tulevaisuudessa edes joillakin tavoilla? Voimmeko realistisesti ajatella sellaista kestävää ja reilua tulevaisuutta, jossa teknologia on sulautunut kaikkeen globaalisti, kun hukumme nyt jo jätteisiin? Haluatko Lotta vaikka aloittaa? No kyllä siitä varmaan puhutaan, mutta ehkä tämä alalla niin kuin haasteena on se, että kun se tuo niin paljon niin kuin hyvääkin, niin sitten se, että me ymmärretään, että ehkä tällä hetkellä se niin kuin yhteismitallistaminen haittojen ja hyötyjen kannalta on niin kuin hankalaa, että meillä on
paljon tietoaukkoja tässä, että siinä ehkä se haaste, eli en halua tuomita digitalisaatiota tosiaan yksittäin, mutta että ei ehkä niin kuin elektroniikan rajoittamisesta en ole nyt sinänsä kuullut, enkä usko, että se nyt suoraan on mahdollista, mutta totta kai niin kuin me koko ajan, niin kuin esimerkiksi kiertotalous tarkoittaa sitä, että materiaalit pystytään uudelleen käyttämään, niin kyllä sen eteen tehdään töitä, että just esimerkiksi elektroniikkaa tuotetaan, niin niitä pystyttäisiin tuottamaan niin kuin jo käytössä olevista materiaaleista, eikä niin, että me tarvitaan koko ajan uusia kaivoksia ja sieltä neitsellistä materiaalia. Eli mä näkisin ennemminkin, että se, että me pystytään, niin kun metallithan, niitähän voidaan käyttää periaatteessa loputtomia, että niitä pystyttäisiin niin kuin käyttää uudelleen ja sitä kautta hyödyntää. Mutta totta kai niin kuin on hyvä keskustelun aihe se, että vaikka niin kuin ajatellaan, että älypuhelimet toimii nykyään multilaitteina, niin kyllä se tietysti, mitä mä oon nähnyt tilastoja, niin laitteiden määrä kuitenkin kasvaa, että sitten tulee tämä esineiden internet ja muuta, että mikä se kokonaisuus sitten kaiken kaikkiaan on. Ja kyllä varmaan pitää miettiä sitten, niinku, no rajoittaminen ei ehkä ole aikamme sana, tai että sitä kautta me ei lähdetä tekemään politiikkaa, mutta kyllähän sellainen niinku parempi politiikka osuu myös digitalisaatio. Voidaan miettiä niinku tuotteiden kestävyyttä ja korjattavuutta ja käytettävyyttä. Sellaista, että jos päätetään, että niinku mennään kohti sitä, että ne tuotteet on pidempi-ikäisiä tämän tyyppisillä ratkaisuilla, niin kyllähän se sitten alkaa muuttumaan myöskin se kertakäyttökulttuuri sieltä pikkuhiljaa. Ja se vaatii varmaan, ei se ole edes kansallinen päätös, vaan se vaatii isompaa tahtotilaa, mutta sitä kohti varmaan täytyy myös mennä. Niin mäkään en kyllä ehkä tiedä, että onko tulevaisuuden tutkijoita, jotka niinkään puhuisi tästä aiheesta, mutta itse asiassa kun mä mainitsin mun esityksessä tämän kyselytutkimuksen, mikä me tehtiin nuorille, niin jos nyt oikein muistan ne luvut, niin noin 60% näistä nuorista oli sitä mieltä, että olisi sekä toivottavaa että todennäköistä, että meidän valintoja rajoitettaisiin nimenomaan ilmastonmuutoksen hillinnän vuoksi. Eli nuoret sen selkeästi niin kuin näki sekä mahdollisena että heidän mielestä myös toivottavana. Ja tietenkin sit voi ajatella, että mitkä nämä niin kuin ikään kuin tämän muutoksen nopeus on, että jos nyt oikein muistan, niin tällä hetkellä raaka-aineista kiertotalouden piirissä on noin 9% kuin tällä hetkellä. Että aika iso niin kuin muutos tässä niin kuin tarvittaisiin, että me saataisiin niin kuin, edes suurin osa näistä materiaaleista kiertämään. Ja tällä hetkellä me ollaan niin kuin, tosi kaukana kyllä siitä tavoitteesta. Mietin just tuota taloudellista ohjaamista. Että niin kuin Lotta esityksessä mainitsi, että se metallien kierrättäminen ei ole taloudellisesti kannattavaa. Niin sehän tosiaan on tärkeä asia, että näistä tehdään kannattavia. Tai oikeastaan tuossa on, että metallien kierrättäminen on kannattavaa, mutta se, että älylaitteissa nykyään on hyvin pieniä määriä metalleja, jotka yhdistetään erilaisiksi niin kuin yhdisteiksi, ja sitten niiden erotteleminen on niin kuin haastavaa, ja se on niin kuin, että se ei ole taloudellisesti kannattavaa, että metallien kierrätys sinänsä. Mutta tämä on just tämä aihealue, että mitä me esimerkiksi Sitrassa, nyt meillä on lähes itse asiassa selvitys näistä elektroniikasta käynti ihan justiin, niin haluttaisiin niin kuin ymmärtää sitä, että miten niin kuin tämä suunnitteluvaiheessa otetaan huomioon se, että ne suunnitellaan sillä lailla, että ne materiaalit myös saadaan talteen. Ja tämä on niin kuin keskeinen asia. Ja kyllä ehkä se tietenkin riippuu, että mitä me tarkoitaan nyt tällä niin kuin rajoittaa, että tarkoitaan, että otetaan meiltä jotain laitteita pois vai rajoitetaan niiden käytön kasvua tulevaisuudessa, koska sen ehkä näkisin, että se on niin kuin väistämättä, että meidän on pakko jotenkin rajoittaa sitä. Ja näin niin kuin taas historioitsijana nostan esiin Jevonsin paradoksin, joka on vanha historiallinen ilmiö, millä viitataan nimenomaan siihen, että kun jonkun teknologian ikään kuin hyötysuhde tai hinta laskee, niin sen seurauksena sen kulutus kasvaa. Ja tämä on niin kuin se ongelma nyt, minkä takia niin kuin teknologia ei tule meitä pelastamaan tästä ekologisesta kriisistä, kun me tällä hetkellä nähdään, että jonkun teknologian hyötysuhde kasvaa, niin me loppujen lopuksi kulutetaan sitä paljon enemmän. Ja yksi esimerkki tästä on vaikkapa musiikin kulutus. Eli kyllä digitaalinen albumi on vähäpäästöisempi kuin vanhan ajan fyysinen albumi, mutta kun nyt ikään kuin tämän musiikin kuuntelun niin kuin marginaalikustannukset digitalisaation myötä on niin kuin romahtanut ja sen saatavuus on niin kuin räjähtänyt, niin itse asiassa musiikkiteollisuuden hiilijalanjälki on kasvanut taas moninkertaiseksi, koska meillä ei tällä hetkellä ole niin kuin mitään tässä meidän niin kuin jatkuvaan kasvuun perustuvassa talousjärjestelmässä, niin meillä ei ole mitään niin kuin mekanismeja, jotka rajoittaisi sitä kasvua, jolloin tavallaan sit se, että me saadutaan jotain tällaisia niin kuin hyötyjä, on se sitten niin kuin musiikin kuuntelussa tai energiantuotannossa tai jossain muussa, niin se kuitenkin se edelleen siellä on se jatkuva kasvu, joka edelleen niin kuin kuormittaa sitä ympäristöä, koska hyvin mainittiin, niin digitalisaatiokaan ei ole aina,
hiilinieto tai päästötöntä. Että kyllä mä niin kuin näkisin, että jotta me voidaan ratkaista, niin jollain tavalla sitä kasvua on pakko pystyä rajaamaan, eli meidän on pakko keksiä jotain mekanismia siihen kyllä. Ehittäisi kyllä yksi yleisökysymys, onko siellä joo tullut? Eli tämmöinen kysymys on vielä esitetty. Miten kulttuuriperintöä voidaan käyttää resurssina ja työkaluna kestävien ratkaisujen etsimisessä? Tuleekos mieleen hyviä keinoja kulttuuriperintöä? Mä en kuullut ihan sitä alkua siitä kysymystä. Sanotko vielä uudestaan, Anna, sieltä? Joo, eli miten kulttuuriperintöä voidaan käyttää resurssina ja työkaluna kestävien ratkaisujen etsimisessä? No sitä kautta me varmaan voidaan ymmärtää paremmin, minkälaisia vaihtoehtoja meillä on. Me voidaan alkaa tunnistaa hyviä käytäntöjä ja varmaan käymään sitä dialogia, että mitä vaihtoehtoja meillä on. Mitä me halutaan ottaa tästä vanhasta mukaan, mitä me ei haluta ottaa mukaan. Ehkä myös sellaisia, että minkälaisia sääntöjä erilaisissa tai tässä meidän kulttuuriperinnössä on. Miten se rajoittaminen, vaikka esimerkiksi tuota rajoittamista, kyllä mä olen samaa mieltä siitä, että meidän pitää alkaa rajoittaa tätä. Eihän tämä nyt niin kuin rajalliset resurssit, niin ei se kasvu loputtomasti ole mahdollista. Niin sitten tavallaan, miten on tehty niin kuin hyväksytyllä tavalla sitä rajoittamista? Miten me ollaan tehty sellaisia sääntöjä? Koska sellainen niin kuin on-off-tilanne niin kuin harvoin on, että mitään ei saa tehdä, kaiken saa tehdä. Sitten siinä välillä ollaan pelisääntöjen maailmassa, siinä niin kuin sopimuksellisuudesta, mitä me voidaan tehdä, miten me voidaan tehdä, miten ihmiset voi tuntea elämänsä hyväksi. Niin sitähän se auttaa ymmärtämään. Jos me katsotaan, että kun tehtiin näin, niin nämä oli ulkona, kun taas tehdään näin, niin tässä on hyvä. Haetaan tavallaan sellaista hyvää sieltä yhdestä. Joo, mä mietin. Tässä on hyvä idea. Ehkä sitten sanon sellaisen, että tietysti niinku tämä aineettoman kulttuuriperinnön ehkä sen edistäminen tai esiin tuominen. Mä mietin joku vaikka metsäsuhte. Tietääkseni Sitralla on mukana tällaisessa hankkeessa, just jonka Dynamo nimeltään, niin jossa tätä metsäsuhdetta justiin niinku esimerkiksi mietitään kulttuuriperinnön tällaisen mukaan. Niin eli varmasti siinä olisi myös yksi osa-alue, millä voidaan edistää. Olen myös mukana siinä Sitran metsäkulttuurin kestävyystyöryhmässä, mutta sitten tavallaan niissä pitää olla avoin tavallaan sille, että ei se historiastakaan voi ottaa niinku annettuna tähän aikaan ratkaisuja. Niin. Se ei niinku anna yksi yhteen, vaan meidän pitää ymmärtää sitä, miten pitää ymmärtää sitä niinku hyviä ja huonoja puolia ja sovellettavia. Ja niinku nämä on tavallaan aika vaikeita. Kyllä, ja nimenomaan tuossa, niinku, että mitä mä yritin itsekin sanoa juuri näin, että historia ja menneisyyden tutkiminen voi olla valtava niinku tällainen niinku inspiraation lähde ja auttaa nimenomaan hahmottamaan niitä niinku pitkän aikavälin kehityskulkuja, mutta myöskin niitä erilaisia niin kuin vaihtoehtoisia niin kuin tulevaisuuksia sitten niin kuin näiden kehityskulkujen pohjalle, mutta niin kuin myös vaarana on nimenomaan tämä tulevaisuuksien valloittaminen, mistä mä puhuin tuosta mun niin kuin esityksissä, että usein myös helposti käy, jos katsoo tätä meidän yhteiskunnallistakin tulevaisuuskeskustelua tällä hetkellä, niin usein tällaista historiasta kumpuavat tai menneisyyttä toistavat ajatusmallit tavallaan vallottaa tämän meidän niin kuin tulevaisuusmielikuvittelun tai tulevaisuus niin kuin keskustelun ja nimenomaan sillä ikään kuin rajataan pois sit koko joukko niitä muita vaihtoehtoja. Tämä on niin kuin tavallaan myös suuri vaara, että jos me nyt ajatellaan vaikkapa ihan tämän kestävyyskriisin ytimessä on vaikkapa ruoantuotanto tai ruokajärjestelmä laajemmin, niin ehkä siinäkin on esimerkiksi haasteena, että miten me edelleen ollaan jotenkin kiinni siinä tavallaan sellaisissa hyvin niin kuin historiaa toistavissa niin kuin mielikuvissa siitä, että mitä on ruoantuotanto nyt ja varsinkin mitä se on tulevaisuudessa. Että onko todellakin niin, että meillä niin kuin nyt ja tulevaisuudessa ruoka kasvaa pelloilla ja navetoissa, koska jos me katsotaan vaikkapa tätä teknologista kehitystä, mikä maailmassa tällä hetkellä on, niin voitaisiin sanoa, että meidän ruokajärjestelmä voisi halutessamme olla myös aivan niin kuin hyvinkin toisen näköinen ja meillä olisi erilaisia tapoja tuottaa ruokaa paljon kestävämmin ja ekologisemmin, mutta nyt se nimenomaan oikeastaan se keskustelu on aika lailla vallattu näillä juuri tällaisilla historiallisilla niin kuin ajatus- ja toimintamalleille. Miten pitää tulevaisuus avoimena, mutta kuitenkin nähdä siellä niitä suuntaviivoja ei ole ihan helppo tehtävä. Meillä aika tässä kuluu hyvän keskustelun tiimelyksessä nopeasti. Olisiko siellä vielä yksi kysymys? Otetaan vielä yksi yleisökysymys. Niin. Eli semmoinen kommentti, että olen törmännyt lähipiirissä jatkuvasti ajatukseen, että meitä suomalaisia
on niin vähän verrattuna monen maan kansalaisiin. Kiina on suurin saastuttaja ja ei meidän tekeminen vaikuta. Kysymys, onko vastuu valtiolla vai yksilöllä? Voiko yksilö mennä oman maansa yhteenlasketun vaikutuksen taakse vai pitäisikö hänen verrata toimintaansa oman yksilöllisen käyttäytymisen esimerkiksi hiilijalanjäljen kautta? Mitäs Riikka Paloniemi? No mä tykkään sitä ajatuksesta koko ajan suurempi Suomi ja jokaisella on tavallaan mahdollisuuksia tehdä sen, minkä voi tehdä. Ei kaikilla ihmisillä ole samaa mahdollisuus avaruutta ja toisilla on enemmän, mutta mä jotenkin arvostan sellaista, että ihmiset käyttää sen mahdollisuus avaruuden, mikä on käytettävissä. Että tekee tavallaan sen, niin kuin, miksi mä jotenkin halusin ne kysymyksetkin tavallaan, että minkälaisissa eri rooleissa voi tehdä sitä kestävyysmurrosta ja sitä käyttäytymisenkin muutosta. Niin ne lähtee tavallaan siitä itsestä, ne menee niin kuin globaaliin politiikkaan, niin niitä kaikkia tarvitaan. Ei niistä niin kuin, ei se ole mikään sellainen, että toinen olisi ja toinen ei, vaan ne on yhdessä ja vaan yhdessä ne tavallaan saa sen muutoksen aikaiseksi. Sano valta. No mä sanoisin, että kysymykset, että kenen kuuluisi, mä sanon, että aivan kaikkien kuuluisi tehdä joka tasolla. No sitten Suomen niin kuin merkitykseen, niin kannattaa muistaa, että Suomi on aika eri kokoinen kuin Kiina, eli mekin voidaan ottaa Kiinasta osa, jossa on yhtä saman verran ihmisiä kuin Suomessa tai maantieteellisesti, niin ehkä niitä ei ole ihan järkevä verrata. Mutta ennen kaikkeahan meidän pitää ymmärtää, että me ollaan todella paljon meidän kulutusta ulkoistettu Kiinaan. Eli se, että jos me verrataan vaan maiden päästöjä, niin kyllä meidän niin kuin Kiinan maapäästöistä länsimaat saa ottaa aika ison osan. Eli kyllä meidän merkitys on niin kuin päästöihin noin globaalisti kuitenkin keskimääräistä suurempi kuin keskiverto maapallolla asuvan ihmisen. Niin, kyllä mä oon ihan samoilla linjoilla, että meidän kaikkien ja kaikkien maailman valtioiden niin kuin toimia tässä tarvitaan, että on nimenomaan niin laaja ja viheliäinen ongelma, että meidän kaikkien pitää olla tässä mukana ja sen takia tämä keskustelu on vähän niin kuin tarpeetonta, että milloin keskustellaan niin kuin ruuasta tai lentämisestä tai autoilusta, koska loppupeleissä kaiken niiden pitää olla päästötöntä tässä muutaman vuosikymmenen sisällä. Mutta ehkä sellainen niin kuin näkökulma, minkä haluaisin nostaa myös esiin tässä, on nimenomaan se, että tulevaisuuden miettiminenkään ei tarvitse olla vaan sellaista niin kuin villiä visiointia, vaan mun mielestä tämä vanha paasikivinen sanonta, että viisaus on tosiasioiden tunnistuminen on viisauden alku. Ja niin kuin tulevaisuuden tutkimuksessa tarkoittaa mun mielestä megatrendejä. Megatrendit on niitä tosiasioita ja tosiasia on, että meillä on ilmastonmuutos ja tosiasia on, että maailma on nyt siirtymässä päästöttömäksi. Ja mikä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että Kiina on luvannut nyt olla hiilineutraali vuoteen 2060 mennessä ja on arvioitu, että sen tavoitteen saavuttaminen edellyttää, että Kiina investoi seuraavat 30 vuotta putkeen joka vuosi $180 miljardia uusiutuvaa energiaa. Ja nyt me voidaan nyt miettiä, että halutaanko me olla esimerkiksi Suomessa osa sitä ratkaisua, halutaanko me, että siellä on suomalaiset yritykset, suomalaista cleantechia, jotka saisi vaikkapa jonkun prosenttiosuuden tästä 180 miljardin potista joka vuosi, niin se olisi ainakin omasta mielestä aika hieno asia monessakin mielessä. Kyllä se olisi varmaan meidän kaikkien mielestä oikein tärkeä edistysaskel. Kiitos todella kiinnostavasta keskustelusta. Tätä olisi voinut jatkaa paljon pidempäänkin. Ja kun kaiken on muututtava, niin miksei muuteta sitä paremmaksi ja oikeudenmukaisemmaksi kuin asiat tällä hetkellä ovat. Ja kaikkia siihen muutokseen tarvitaan. Nytten tämä osio on saatu päätökseen ja meillä on tässä 15 minuutin tauko ja sitten jatkamme museoalan teemapäivien ohjelmalla tästä vartin päästä 12.45 ja todellakin toivotan teille oikein antoisia ja kiinnostavia museoalan teemapäiviä tästä eteenpäin. Kiitos keskustelijoille ja hyvistä puheenvuoroista. Kiitos omasta puolestani. Kiitos. Joo. Ja kommentoin vielä, että jatkamme siis 12.45, että nyt on hyvä lounastauko. Kiitos. Kyllä. Joo.